tässä on pakko olla jotain korruptioa, koska nämä luvut on näin selkeitä. Eihän tämmöisillä luvuilla pitäisi sen maksusitoumuksen hankkiminen toiselle ihmiselle esimerkiksi, sen pitäisi olla näin. No kun se on se ongelma siinä, että on vähän semmoista, että tämä on sun oma syy tämä sairaus. Eli sitä sairauskäsitettä ei hyväksytä. Kantamo tutki sitä myöskin, ja ne kertoo niissä päihdeinfoissaan, että yli 40%, se voi olla, että se oli myöskin 60, mutta sanotaan nyt se pienempi numero, että mä muistan sen väärinpäin, terveydenhuollon ammattilaisista ei tiedä päihderiippuvuuden olevan sairaus. Sulla on koulutus ja sä et tiedä. Eli siellä ja mä saan jatkuvalla syötöllä niin helvetisti palautetta katkojen työntekijöistä, miten ala-arvoisesti riippuvaisia kohdellaan. Siis törkeällä tavalla. Se tiedetään, että sote-työntekijöistä noin 20% itse saisi riippuvuusdiagnoosin. Ja sitten kun mennään tuonne päihde- ja mielenterveystyöntekijöihin ja tämmöiseen rajumpaan, niin heistä jo yli 40% voisi saada ton diagnostiikan. Sen rajumpi tausta sulla on itse, sen varmemmin sä hakeudut semmoisiin duuneihin, joko sä oot helvetin läheisriippuvainen tai sä oot päihderiippuvainen itse. Ja se näyttäytyy siinä työssä. Tervetuloa Christer Schultz. Kiitos. Tänään ei olla periaatteessa äärirajoilla, koska mun mielestä puhutaan kansansairaudesta, joka vaikuttaa miljooniin suomalaisiin, eli päihdehäiriöstä ja eritoten alkoholismista. Ja mä ajattelin, että lähdettäisiin käymään läpi sun elämää kronologisessa järjestyksessä ihan syntymästä asti. Ja mä oon itse alkoholismiin tutustunut muutama vuosi sitten sairautena, kun aloin ymmärtää, että tämmöinen sairaus on ylipäätään olemassa, niin täytyy mainostaa, että mä kahlasin netin läpi kokonaan, että mitä kaikkea vaan suomeksi pystyi alkoholismista ja päihdehäiriöstä opettelemaan, niin siellä oli Johanna Pohjolan erittäin hyvä kirja Isä pullossa, oli todella avaava, sen mä kuuntelin monta kertaa. Sitten oli Mika Arramiehen ja Tuulikki Hakkaraisen Viimeinen pisara ja sitten Samuli Edelmanin kirja kertoo erittäin hyvin siitä tunnemaailman heittelystä. Ja sitten oli YouTubessa Kantamon, mitä sä oot ollut perustamassa, niin Kantamon videosarja oli myös erittäin hyvä. Mutta lähdetään liikkeelle. Sä oot, Christer, ollut nyt 10 vuotta suurin piirtein, vähän vajaa, raittiina. Ja lähdetään liikkeelle sieltä, että millaiseen perheeseen sä synnyit ja missä? Joo, passissa lukee Espoo, mutta Helsingin naisten klinikalla mä oon syntynyt vuonna 1974 joulukuussa, eli 50 vuotta on lasissa ja 51 tulossa siis seuraavaksi. Mä oon syntynyt silloin 2-lapsiseen perheeseen. 3. lapseksi mä olen perheen ainoa poika ja siis Kuopus myöskin. Mulla on 2 vanhempaa systeriä ja akateeminen perhe, kummallakin vanhemmalla loppututkinto ja niin sanotusti ihan normaali hyvä perhe, miltä se näyttäytyy ulospäin. Mulla jäi vielä muuten yksi ehkä jopa tärkein mainitsematta, että sun perustama ryhmä Facebookissa Alkoholismin tavalliset kasvot. Se on ehkä yksi jopa niistä, ehkä jopa paras kaikista, koska siellä on, muistatko montako jäsentä siellä tällä hetkellä on? Noin 16 000. Joo, ja siellä jo raitistuneet ihmiset auttaa sellaisia, ketkä ehkä haluaa raitistua, ja siellä on myös läheisiä ja erittäin hyvä ryhmä, ja sä oot jakanut sinne tosi paljon omasta elämästäsi valokuvia.
menneisyydestä ja kertonut niiden takana olevia tarinoita sitten, että miten ne on mennyt oikeassa elämässä, että onko ne ollut ihan totuudenmukaisia. Katsellaan ehkä niitä tänään myöhemmin muutama, mutta palataan sinne sun perheeseen, niin sä oot kertonut myös, että sun isä oli alkoholisti ja sehän on ilmeisesti, muistelisin näin, että se on jopa kaikkein merkittävin yksittäinen asia siihen, että sulla on hyvin periytyvä sairaus kyseessä, että se on merkittävämpiä asioita on oma isä, että jos oma isä sairastaa alkoholismia, niin silloin kannattaisi parikymppisen kaverin niin kuin miettiä hyvin tarkkaan sitä omaa alkoholin käyttöä. Joo, eihän näistä asioista ihan hirveästi puhuta, mutta perimässä niin on 6-9 kertaa, tai siis jos jompikumpi vanhempi on, mulla nyt sattuu olemaan faija, että 6-9-kertainen todennäköisyys itse sairastua päihderiippuvuuteen. Ja kun mä oon näistä asioista aika paljon itse luennoinut ja opettanut ja myöskin opiskellut, niin vähän helposti sekoittuu perintö, että mitä perii, millaisia sairauksia, se, että jotain on perimässä. Ja päihderiippuvuus on sairaus, niin kuin kaikki muutkin autoimmuunisairaudet, niiden täytyy olla perimässä, että ne voi edes ikään kuin tulla ja laueta. Mutta mulla on hirveän vahvat perintötekijät sekä faijan että mutsin puolelta. Äitini ei ole alkoholisti, mutta hänen suvustaan löytyy voimakkaasti alkoholismia myöskin. Millaisena henkilönä sä sitten koit oman isän pitkin omaa nuoruutta? Laaja kysymys, koska mä tajuan nykyisin, että mä olen ollut hyvin traumatisoitunut. Mä en muista mun omasta lapsuudesta käytännössä mitään. Mä just tällä viikolla kävin mutsin kanssa ja esikoisen kanssa lounaalla, siis oman esikoiseni kanssa lounaalla ja siinä tuli puheeksi, että mutsi oli 7 vuotta kotona mun kanssa. Mä en muista. Mulla tuli ehkä semmoisen 4-5 vuoden raittiuden kohdalla tuli unessa tuli semmoinen hyvin väkivaltainen tapahtuma mun lapsuuden kodista, ikään kuin kognitiiviseksi, jossa mun isä pahoinpiteli mun äitiä mun huoneessa. Ja mä oon ollut silloin noin 3 vanha. Jostain syystä tämä 3 vanha vaan oli mulla silloin kuin intuitiivinen myöskin. Ja silloin mä soitin sitten mun siskolle ja kysyin, että hei, että tämmöinen flashback tuli. Sitten se otai, hän on mua 7 vuotta vanhempi, että sä muistat ton. Oli hän vastasi, koska kaikki on ajatellut, että Krister ei sitä muista. Ja sitten hän kysyi, että muistatko sä mitä sen jälkeen tapahtui? En. Että kun faija paiskas mutsin tuonne rappukäyttävään, siltä murtuu käsi, jolla mä muistin sen tapahtuman myöskin. Ja muistin senkin, että mun äitini oli kieltänyt meitä lapsia kertomasta, miten se tapahtui. Meitä pyydettiin sanomaan, että hän on kaatunut ruokakassien kanssa. Mun äiti ei varmaan muista tätä tapahtumaa enää, mutta näin meillä on opetettu myöskin lähisriippuvuuden alkeet. Älä puhu, ylläpidä kulissit. Mutta se, että miten mä oon kokenut sen faijan, tänä päivänä kaikki anteeksiantoprosessit on tehty jo ja työstetty, on ollut hirmuinen kaipuu, minkä mä ymmärrän nyt aikuisena, koska mun vanhemmat eros, kun mä oon ollut noin 7-vuotias. Ja 70-luvulla niin ei ollut mitään viikko tai tälleen. Mä näin faijaa aina joskus. Mä muistan hirveästi kaivanneeni onnitteluita syntymäpäivinä, joita ei tullut. Saattoi kyllä tulla pari päivää myöhemmin semmoinen syyttelevä puhelu mulle, että miksi sä et muistuttanut, että sulla on synttärit. Eli mä olen ollut aika turvattomassa ympäristössä. Samaan aikaan mun äiti on huolehtinut meistä hirmuisen hyvin, meistä kaikista 3 lapsesta ja on tehnyt kaiken sen eteen, että meillä olisi turvallista. Mutta nämä ei ole semmoisia niin kuin tiedostettuja tunteita. Yksi tiedostettu tunne on ollut mulla semmoisen 7-8 vanhana. Mä oon ajatellut, että musta tulee maailman paras isä. Sen mä muistan. Mä aloin valvomaan öitä. Mä valvoin jo silloin, kun mun vanhemmat olivat ollut naimisissa.
nämä on että ainoa muistikuva, mitä mulla on hirmuiset riidat, ja ne riitelee jostain kuiteista. Eli silloin on varmaan sitä niin kuin ositusta tehty siellä. Mutta muutoin mä muistan, että mä oon niin kuin alakoulussa valvonut töitä lukien kirjoja, eli mä oon lähtenyt pakenemaan. Tämä menee ehkä pikkusen aina välillä sivuraiteelle, mutta äiti saattaa tulla aamulla sitten niin kuin huoneeseen tai sä oot valvonut taas koko yön. Koska tämä kantaa läpi koko elämän nämä niin kuin unihäiriöt, jotka voi olla myöskin yksi merkki jo niin kuin riippuvuus tai ADHDsta tai tämmöistä niin kuin hyvin ahdistuneesta olotilasta. Ja sitten mennään vähän eteenpäin niin faijan huomio oli mulle ihan kaikki kaikessa. Siinä sitten mä oon alkanut omaksua tämmöisiä toimintamalleja saadakseni huomiota niillä konsteilla, millä mä sain. Ehkä habitus ei ole ihan semmoinen, että on vyötärön ympärillä tänä päivänä, mutta mulla on 4 eri lajista SM-tason mitalli. Mä oon ollut hyvin lahjakas urheilija, mä oon ollut todella kova urheilemaan. Ja mulle se on ollut tämmöinen läheisriippuvuuden toimintamalli, koska silloin mun isä tuli sanomaan, että kato, tuossa on mun Suomen mestari, tai kattokaa, tässä on mun Suomen mestari poika. Elikkä, ja sitten myöhemmässä vaiheessa mä oon ollut se pankkiripoika tai Suomen tulokärjessä oleva poika. Aina jonkunnäköinen niin kuin meritointi sinne, mutta mä en ole koskaan kokenut semmoista, että mut olisi hyväksytty vain semmoisena niin kuin rakkaana lapsena. Niin kuin tässä kuvassa, tämä on mulle hyvin hämmentävä. Se on oikeastaan ainoa kuva, mikä mulla on lapsuudesta, että mä oon ollut iskän sylissä siinä. Niin. No sitten niin kuin se isäsuhde, sitten mennään sinne teini-ikään, niin yhtäkkiä siitä tuleekin, kun itse tulee murkkuikään ja tulee se miehuus ja muut, niin faijasta tulikin sankari. Ja ei se koskaan ollut antisankari myöskään, mutta pojat yleensä kiintyy niin kuin iseihin siinä kohdin, että mitä tahansa faija teki, niin oli cool. Silloin oli hieno auto ja silloin oli sitä firmaa ja silloin oli tätä ja mutsi ei tajua yhtään mitään. Niin ehkä tuossa niin kuin tavallaan päästään aika kronologiassa siihen pisteeseen ennen kuin on päihteiden käyttö alkanut. Joo, mutta siellä on kuitenkin sitten hyvin traumaattisia kokemuksia myös siellä lapsuudessa, mitkä mieli on jopa kieltänyt. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa se heti. Se auttaa meitä kehittämään tätä touhua ja saamaan parempia vieraita. Tee se tuosta nopeasti. Sitten tästä läheisriippuvuudesta voisit kertoa lisää. Mun mielestä se on vähän huono termi, koska monet yhdistää sen johonkin toisiin asioihin. Olet myös puhunut kanssariippuvuudesta, mikä on niin kuin mun mielestä parempi kuvaamaan sitä termiä, että siinä jos isä sairastaa alkoholismia, niin sehän on koko perheen ongelma. Joo, kanssariippuvuus on paljon parempi sana. Englannin codependency on erinomainen tai myötäriippuvuus, että kun on jotain tämmöistä alkaa joku vahva ilmiö ympärillä, oli se siis niin kuin narsistista käytöstä, eikä päihderiippuvuus on aina hyvin narsistista käytöstä, tai muita niin kuin asioita, niin lapset alkaa ikään kuin toimimaan, koska lapset kaipaa rakkautta. Jokainen ihminen syntyy tähän maapallolle, niin se haluaa sitä rakkautta ja hyväksyntää, ja silleen luodaan niin kuin terve itsetunto ja sitten myöskin parempi olo tai siinä on parempi olla, ylipäätään se kehittyy niin kuin itsetunto ja näin. Ja sitten meillä on eri herkkyysasteita. Ja mun osaltani sitten mä oon ottanut niin kuin eri näitä roolimalleja, että kun niitä on paljon erilaisia roolimalleja ton riippuvuuden osalta, niin kuin läheisriippuvuuden osalta, että on sankarilapsia, on pellelapsia, on tämmöisiä rikollisia lapsia ja hiljaisia lapsia, näin niin kuin pääosin kategorisoidaan, niin mun isäni nähden, tai oikeastaan meidän perheessä, kun mun isä on siellä vielä ollut,
Ja tosiaan mulla on niin kuin mulla on ihan yksittäisiä muistikohtia siinä tuolla täällä, tai sitten mulle on kerrottu näistä, niin mä muistan, että mä oon tehnyt yhden pelleilyteon joskus 5-6-vuotiaana. Täytyy olla, tuli semmoinen biisi kuin Rockabilly Rebel on tullut ulos ja mä oon sitten käynyt hakemaan faijan nahkarotsin ja vetänyt geelit päähän ja laulanut Rockabilly Rebel, esittänyt. Ja mä oon lähtenyt hauskuuttaa, koska meidän perheen tunnelma on ollut hirveän ahdistunut mun isän juomisesta johtuen. Mutta toisaalta mun isä asui muutaman vuoden, niin oli ulkomailla töissä, niin mulla ei niin aikajana käsityksistä mitään. Tosiaan mulla ei ole niitä muistikuvia kun ihan yksittäisiä, mutta kun sen mä muistan, että kun mun vanhemmat on eronnut, niin silloin isäukko, ei isäukko, vaan äitin on myöskin alkanut ottaa tavallaan ehkä täysin tiedostamatta ja tietämättään, niin voimistanut mun läheisriippuvuuden näitä elementtejä, esimerkiksi, ja mä oon itse myöskin siellä niin kuin ollut sekä altis ja niin kuin hypännyt siihen, kun mä oon ollut ainoa poika perheessä, niin yhtäkkiä kaikki tekniset asiat 8-vuotiaana, niin kuin, että Krister, tietäisit sä, miten tiskikone korjataan. Ja ehkä semmoinen niin kuin ollut vähän varastettu lapsuus, että mä oon hypännyt hirveän yhtäkkiä semmoisen vastuunkantajaksi siitä, kun olen mä toki leikkinyt pihalla muiden lasten kanssa, mutta mä olen alkanut ottamaan vastuuta muiden tunteista. Ja se on semmoinen, joka on siivittänyt sit koko mun teini-ikää. Tosi paljon siitä, että meidän perheessä, mä oon aika köyhästä perheestä, faijalla meni hyvin, mutta vanhemmilla hirveät elatusriidat ja isäukko ei maksanut mitään, ne piti oikeudellisesti hakea sieltä, mä olen lähtenyt kantamaan huolta, että me ei pärjätä ja mitätöinyt omia tarpeitani. Et se on yksi tämän niin kuin kanssariippuvuuden selkeitä merkkejä, mutta tänäkin päivänä on jumalattoman vaikea niin kuin tehdä mitään kivaa tai hyvää tai se edes tarpeellista itselleni, mutta mä pystyn huomioimaan ja teenkin sitä muille niin kuin aivan yltiöpäisen paljon. Ja se on niin kuin, tulee sieltä ihan lapsuudesta. Joo, siinä usein taitaa myös tulla niin kuin lapsi joutuu nimenomaan siihen vähän niin kuin vanhemman rooliin, jos siellä on sitä alkoholismia. Sitten sä sanoit, että oot anteeksi antanut, mutta samaan hengenvetoon sanoit, että vielä teiniässäkin pidit isää kuitenkin niin kuin kuninkaana, kovana jätkänä, maailman kovimpana tyyppinä. Joo, siis en mä silloin ole, siis mä olin, sitten kun mä oon ollut 30-vuotias, kun mun isä kuoli alkoholismilla, mä olin ihan helvetin vihainen ja katkera sille ikään kuin siinä hetkessä kusipäälle, ja mä olin hirveän helpottunut, että hän kuoli. Ja se on rajua sanoa, ja mä oon itse asiassa just tänään keskustellut tästä samasta aiheesta, että kaikki tunteet on aitoja, mutta mä en ole ollut millään tavalla katkera hänellä silloin nuoruudessaan. Hän ei ole vaan ollut läsnä siellä. Ja ne pienet hetket, kun mä sain hänen huomionsa, niin ne on ollut mulle aivan euforisia, suuria asioita. Ja mä oon niin kuin heroisoinut hänet jonkunnäköiseksi sankariksi. Hän ei missään vaiheessa ollut antisankari, mutta se hyppäys oli kuitenkin aika iso, koska isäukolla myöskin se alkoholismisairaus, niin kuin kaikilla alkoholisteilla, se eteni ja se otti merkittäviä askeleita. Hänen kohdallaan niin kuin yksi iso askel oli kun hän teki konkurssin, niin sanotusti ison laman aikana, mitä me niin kuin boomerit, tämä on vähän nuorempi kuin boomeri, mutta 90-luvun alussa menetti kaiken. Ja samaan aikaan niin kuin rajat aukeaa estiin ja alkoi se viinaralli ja faijan juominen niin alkoi lisääntyä, kun sieltä meni käsijarruja pois. Hän oli hyvin ahkera yrittäjä. Ja silloin niin kuin mentiin tosi nopeasti siitä niin kuin mun ihannoimasta, hyvin kätevästä, niin kuin myöskin älykkäästä ja ambitionaalisesta ja kunnianhimoisesta ihmisestä
aikamoiseen niin kuin ressukkaan ja yhtäkkiä se kääntyy se rooli, niin kuin, kun mä oon vielä about just tullut täysikäiseksi, niin siihen, että mä otankin vastuuta hänen hommistaan. Perustetaan yritys, jonka mä omistan, jossa hän on työntekijänä, ja koska hän ei voinut omistaa mitään. Et siellä oli kaikennäköisiä semmoisia niin kuin elementtejä, ja mä koen itse sitten niin kuin ihan sinne isän kuolemaan asti, kun oli 30-vuotias, että mä olin sisaruksista se, joka niin kuin hänestä huolehti. Yhdellä systerillä kärähti välit totaalisesti faijaan ja toinen lähti niin sanottuun maantieteelliseen pakoon, eli on vaan asunut muualle, että niin kuin, ei näe, ei kuule, ei tiedä. Tämäkin taitaa olla aika normaali juttu perheessä, että siellä on yksi, joka hyysää ja huolehtii ja joku, joka lähtee pois ja joku, joka sanoo, niin kuin, että ei. Joo, se on hirveän yleistä. Mulla on itselläni niin vähän niin kuin useampia hattuja tuossa touhussa, että mä oon myöskin lähtenyt. Mä lähdin sitten heti kirjoitusten jälkeen 18 vuotiaana on muuttanut pois kotota. Mä oon ollut 21, kun mä oon muuttanut ulkomaille jo. Mä oon asunut paljon ulkomailla, mutta tavallaan siinä on sekä maantieteellistä pakoa niin kuin omassa elämässäni, ehkä sieltä lapsuudesta, mutta samaan aikaan hyvin voimakas kunnianhimo, jota ohjaa se, että sen mä oon tajunnut vasta myöhemmin, että niin kuin mä kelpaisin. Niin kuin semmoisen epämukavuusalueelle menoa, kaaukseen jopa menoa, joka on mulle ollut semmoinen turva-alue. Kyllä. Mitäs sitten sun varhaisnuoruus, teini-ikä, missä kohtia sä tutustuit alkoholiin? Mä oon ensimmäisen kerran juonut silleen, että ihan suunnitelmallisesti jonkunnäköisessä humaltumismielessä, kun mä ollut 10. Meillä on ollut luokkaretki Särkänniemeen 5. luokalla, tästä mä ollut 11, jompakumpa. Ja mä salakuljetin 2 lonkeroa mukanani sinne sateenvarjon sisällä. Vedin ne naamariin bussissa just kun me ollaan tultu sen Särkänniemeen ja musta oli tosi hassu ja kummallinen ja kiva tunne olla sitten siellä parkkipaikalla kun humisee ja mennä sitten sinne niin kuin huvipuistoon. Sitten yläasteelle siirtyminen on ollut semmoinen iso muutos, että silloin alkoi nämä niin kuin, pussikaljat, kotihipat ja mä oon siellä, kun mä oon joulukuussa syntynyt vasta niin 12-vuotiaana niin kuin jo vetänyt aivan perseitä ja sammunutkin ensimmäiset kerrat. Ja just sen jälkeen, kun mä oon täyttynyt 13, niin jostain löysin valokuvan niin kuin mun kotijuhlista. Mä oon 13-vuotias, mä oon juonut kossupullon ja mua kannattelee 2 tyttöä. Mulla on silmät vaan siinä hetkessä auki niin kuin, ja sit mä niin kuin vedän kanveesiin uudestaan heräämästä seuraavana aamuna. Ja yksi näistä diagnostisista kriteereistä hän on varhainen ja hyvin nopea toleranssin kasvu. Mä olin aikamoinen kovis silloin ja sankari ja mun viinapää lähti. Mä muistan niin kuin ensimmäisen kerran, kuka nyt sitten ostikaan, varmaan mun vanhin sisko on ehkä auttanut tässä, tai sitten jotkut niin kuin vanhemmat jätkät, niin on ostanut, me jaettiin mun kaverin kanssa 9 kaljapulloa, 4,5, niin aika nopeasti me oltiin kyllä siinä korillisessa myöskin, että se on nyt jälkikäteen ajateltuna, kun mulla itselläni on just 13 täyttänyt jätkä, joka niin kuin se aivan käsittämätön ajatus, jos se, joka ei koskaan koskenut alkoholiin, niin vetäisi tuossa kosanderi. Mutta aika on ollut myöskin hyvin erilainen. Joo, nykynuoret ei onneksi enää, mutta on toi silti hurjan nuori aloitusikä ja ilmeisesti kaikkiin päihteisiin pätee tämä, että jos sä 13-vuotiaana opettelet vetää röökiä, niin aika usein sä vedät loppuelämässäkin röökiä. Joo, kyllä se on. Rööki tuli myöskin siinä 10-11 vuoden iässä ensikokeilut ja sitten siellä yläasteella alkoi tupakoiminen. Mä
Mä kävin vuosi sitten, ihan just tasan vuosi sitten, niin tämmöisissä keuhkoahtaamotesteissä ja muissa selvisi myöhemmin, ne oli laskenut tietyt tämmöiset avaavien lääkkeiden muutosarvot väärin, että mä en ensisijaisesti pitänytkään lähettää, mutta mulla on niin sanotusti 50 askivuotta, eli yksi aski päivässä, mutta mä poltin enemmän kuin yhden askin päivässä ja 30 vuoden ajan. Kyllä se nikotiinikin lähti sieltä alkaa tapahtua moniakin asioita. Ja sitten mä tiedän itse, kun mä oon myöskin niin kuin opiskeluaihetta. Mä oon suorittanut semmoisen tutkinnon tai kurssin, mikä on Yhdysvalloissa Minnesotassa pakollinen lääkäreille, että ne saa praktikoida riippuvaisten kanssa, tehdä työtä siellä, että ne ymmärtää tämän sairauden luonteen, kyllä se on niin kuin, totta kai niin kuin ajat on muuttunut, mutta kyllä se, niin kuin se nopea toleranssin kasvu ja aika varhainen ikä, Minnesota-hoidossa niin kuin ei ole mitenkään tavatonta, että tulee vastaan, että 10-vuotiaana vedetään ensikäänne. Se on oikeastaan melkein yleisin ikä, kun on jonkunnäköinen kosketus niin kuin päihtymiseen, mutta myöskin siis itsetyydytys. Vahva semmoinen masturbointi liittyy myöskin siihen koko niin kuin dopamiinireseptoriikan puoleen ja sama mulla on itseltänikin niin kuin 10-vuotiaana. Nämä on jotenkin jollain ihmisillä tabusoituja aiheita, mutta sen ne osasi opettaa siellä. Erityisesti mä juttelin kollegoiden kanssa Jenkeissä aiheesta, niin liittyy tähän myöskin. Et oikeastaan voisi sanoa, että kaikki semmoiset ahdistuneisuuden tunteet, niin ne paetaan jollain tavalla. Ja yleensä se tulee niin kuin siinä järjestyksessä, että niin kuin itsetyydytys, nikotiini ja sitten vasta tulee se niin kuin viina. Ja näin se päti mullakin. Kai tässä kasvavilla, kehittyvilla aivoillakin vielä jonkinnäköinen osuus on, kun nuorena aloitetaan. On siis valtava se että kun ne aivot on täysin kehitysvaiheessa, niin se, että siellä niin aletaan käyttää 12-13-vuotiaana mitä tahansa kemiaa, niin kyllä se jättää nyt mä en ole mikään neurobiologi, mutta toki jonkin verran niin kuin puhun kuin papukaija sen suhteen, että mistä on lukenut ja käynyt luennoilla, mutta kyllä ne jäljet on ikään kuin siellä kroonisia ja ne ei palaudu myöskään. Josta syystä niin kuin puhutaan että se riippuvuussairaus on krooninen sairaus, että ei pysty sitten, niin kuin kun on tultu tiettyyn pisteeseen, niin ei sieltä enää palauduta. Ja ihan samalla tavalla kuin sen nikotiinin kanssa, niin päihteiden kanssa, niin kuin minä en pysty ottaa ensimmäistäkään annosta. Ehkä semmoinen pieni aasinsilta hyppy niin kuin nykypäivään, että nuoret juo vähemmän, mutta huumeongelma on niin kuin ihan räjähdysmäinen. Meillä tehdään ihan järjettömän määrä ADHD-diagnostiikkaa. Suomeen niin kuin on täysin ylidiagnosoitu, siitä on huomautettu maailmallakin. Mulla on itselläkin lapsi, jolle oltaisiin kirjoitettu niin kuin amfetamiinipohjaisia ADHD-lääkkeitä tapaamatta. Ja ilman, että muut toimenpiteet, eli säännönmukaisuus, nukkumaajat, ruokailu, kaikki olisi käytetty ihan vaan niin kuin etänä, että on koulussa haasteita, että kokeillaan tätä lääkettä, johon mä sitten ärähdin aika voimakkaasti, koska jos semmoisia 12-13-vuotiaan aivoja altaa kyllästämään amfetamiinilla, ja jos siellä on voimakas alttius päihderiippuvuudelle, niin on aika varmaa. Tai sanotaan näin päin, että tuonne Minnesotaan Kantamoon, kun tulee näitä parikymppisiä narkomaaneja, niin mä väittäisin, että 90 on ADHD-diagnoosi. Se voi olla oikea tai väärä se diagnoosi, mutta sitä lääkitystä ei olisi tullut heille. Se ei olisi suojannut siltä riippuvuudelta. Päinvastoin se on katalysoinut sitä. Joo, mä oon kuullut tästä läheltä lastenkodista, missä on vajaa 10 lasta, niin siellä on kaikilla ADHD-lääkitys ja sitten illalla vedetään nukahtamislääkkeet siihen kylkeen. Kuulostaa tosi hurjalta ja on kyllä aivan varma, että kaikilla ei ADHD, niin kuin, että se diagnoosi tulee tyyliin
häiriökäyttäytymisellä koulussa. Just näin, että sen voi saada jopa ilman niin kuin näkemistä, että se kuulostaa kyllä tosi hurjalta. Joo, ja just se, että niin kuin ikään kuin normisto, että mitä viestintää mäkin saan jatkuvasti yhden lapseni kohdalla, joka on aika vilkas koulusta, niin joka on ollut aika normaali mun aikana, niin yhtäkkiä se on määritelty epänormaaliksi. Ja en halua nyt sukupuolittaa liikaa, mutta kyllä kun siellä on 20 tyttö, ei saa tytötellä nuori nainen opettajana, jolla ei ole mitään kasvatuskokemusta, ja siellä on teini-ikäinen kundi, niin ei siellä ymmärrys riitä osaamaan niin kuin sitä asiaa. Ja sitten niin kuin keskitytään Wilma-viestien lähettämiseen. Meilläkin oli tapaus, missä niin kuin haluttiin perustaa 9 hengen työryhmä siitä, että kun poika oli kutsunut tyttöä hevoseksi, niin kyllä mä ihmettelen, mihin nämä yhteiskunnan resurssit välillä menee. Joo, se olisi oman podcastin aihe, tämä koulumaailma, että siellä on myös vähän sitä mieltä, että se on vähän nyt tällä hetkellä menossa sellaiseksi rauhallisten ihmisten ja tyttöjen maailmaksi, että siellä vilkkaat pojat on vähän hätää kärsimässä ja se näkyy tietyissä tilastoissakin jo aika selvästi. Mun hupparit ja teepaidat lähetyksissä tulee OOP Clothingilta. Saman merkin alla heittää Suomen kovimmat frisbee-golfi-heittäjät. Mä en enää itse edes pysty heittämään, kun mulla on niin huono olkapää, mutta näiden varsinkin huppareiden hintalaatusuhde piittaa 100 markettitavara. Mä en oikeastaan edes käytä muita huppareita vapaa-ajalla kuin näitä. Käy tsekkaa oopclothing.com ja koodilla vihakassa saat sieltä vielä 10% alennusta. Out of bounds, vähän niin kuin äärirajoilla ja yli. Mutta palataan vielä takaisin tähän päihdehäiriöön, niin osaatko kertoa siitä, kun sä sanoit, että sairaus on krooninen, niin onko mä ymmärtänyt oikein, että joku niin kuin hermosto kääntyy niin kuin päihdettä vaativaksi? Joo, mä tosiaan kun en ole tutkija tai ei ole semmoista koulutusta, mä yritän aina selittää näin niin kuin maalikon termejä, mitä mä oon selittänyt tämän itselle. Kun tämä on siis ihan, tässä on kyse niin kuin dopamiinihäiriöstä. Mulle alkoholistina mun aivot tuottaa enemmän dopamiinia alkoholista kuin toisille ihmisille, joille päihdehäiriöitä. Se on orgasmiin nähden noin 5-kertainen määrä, minkälaisen dopamiinipuskeen mä saan alkoholista mun aivoilla. Mä olin hyvin morfiiniriippuvainen myöskin, ja morfiini antaa semmoisen 10-kertaisen orgasmin mun aivoille. Tästä syystä Jeppe juo. Se on niin iso palkinto. Mutta samaan aikaan niin kun me ei saada sitä palkintoa, niin me tullaan hirveän ikään kuin hermostuneiksi. Voidaan puhua kuivahumala-syndroomasta ja näin. Siellä on, ihmisellä on vagushermostossa parasympaattinen ja sympaattinen järjestelmä. Ja nimenomaan tämä niin kuin sympaattinen, joka on se stressaava, niin se aktivoituu. Se tulee ikään kuin hätätila päälle, kun ei saada päihdettä. Yksi syy tälle esimerkiksi, että kun ihmetellään, niin kuin munkin kohdalla, että mä oon vetänyt 4-5 asti aamulla viinaa 2 käsin promillet. Mulla on ollut niin kuin aivan mitattu yli 6 sairaalassa. Eli mä osaan kyllä juoda viinaa ja moni olisi kuollut siihen mennessä. Mutta siis semmoisena niin kuin, arkidokaamisena jo varmaan menty 3-4 promille niin kuin tienoilla ja tuon kotiin niin kuin nukkumaan, niin mä oon herännyt tunnin kuluttua. Ja mun on pakko saada lisää viinaa. Ja moni alkoholistin läheinen ihmettelee sitä, että miten jumalauta se ei niin kuin Samu ei nuku pitempään. Mutta se on hätätila, kun ikään kuin dopamiinitasot laskee sieltä ja se keho reagoi ja sen pitää saada lisää. Ja tämän takia sieltä on niitä putkia niin hirveän vaikea, sit kun sairas etenee ihan loppuvaiheeseen, niin saada poikki. Ja jotta viinasta päästään niin kuin irti, niin sitten on laitettava niin kuin jotain muuta dopamiinia tuottavia lääkkeitä ja myöskin niin kuin tavallaan ajaa alas se. Mutta se on siis ihan hermostollinen, se on krooninen ja krooninen tarkoittaa myöskin sitä, että kun meillä solut uusiutuu, ihmisen niin kuin solut, oliko se nyt keskimäärin
kaikki solut on niin kuin uusiutunut 7 vuodessa, paitsi silmäsolut, niin kestää vissiin 10 vuotta. Niin ne kopioi ikään kuin sitä virhettä, että mulla tulee 10 vuotta raittiutta nyt, niin en mä pysty dokaamaan ja mä hyväksyn sen. Aina välillä tulee niitä kohtalotovereita, joilla tämä sama sairaus, jotka ajattelee, että ne pystyy niin kuin 15 ja 20 vuoden raittiuden jälkeen juomaan ja no aika nopeasti siellä tulee kuoleilmoitus. Se jatkuu siitä, niin kuin mihin se on jäänyt, eli se on krooninen. Ja mä just viime viikolla mä juttelin hyvän lääkäriystävän kanssa, niin hän puhui nikotiinireseptoreista, kun niistä oli vähän tässä nikotiinista puhe myöskin ja röökaamisesta, niin 17 vuotta kestää niiden toipuminen. Ja mä olin yhdessä tämmöiseen elokuvaan liittyvässä julkistamistilaisuuden jatkoilla viime viikolla ja siellä nimenomaan siellä oli sitten yksi tyyppi, joka veti nikotiinipurukomeja. Ja mä en ole kokenut tämmöistä jatkotilaisuutta nikotiinittomana, eli se oli ensimmäinen kerta jokainen niin kuin aiheuttaa usein jonkun reaktion. Ja sitten mä tsiikasin niitä, se tuli se himo, niin kattokaa mun käsiä, kun ne turpos. Ja sille ne turpos ja samoin meni nilkat, kun mulle tuli se himo, eli se on ihan fysiologinen reaktio, kun se hermosto reagoi siihen, että se haluaa täysin ilman minkäännäköistä tahdonalaisuutta. Mä en pysty siihen vaikuttaa. Mä pystyn vaikuttaa ajatuksiin, että en mä nyt sitä ota niin monen nikotiinittoman vuoden jälkeen, mutta jos ei ole hyvässä niin kuin hoitobalanssissa omani riippuvuuden ymmärrys, niin matala on kynnys ottaa siitä ja se lähtee siitä, mihin se jäi. Mun kohdalla 4 askia röökiä päivässä oli mun loppuvaiheessa. En halua sinne enää. Jos ei tästä sairaudesta ole ymmärrystä niin kuin sulla, niin silloinhan tuommoiseen hermoston kaipuuseen melkein keinolla millä hyvänsä sun aivojen mielen on niin kuin seurattava. Joo, siis mulla kun on kemiallinen riippuvuus, niin kyllä, mutta sama pätee tai kanssariippuvuuteen. Ihan samat toimintamallit, niin tavallaan kun se palkinto on sitten, että joku antaa huomiota tai hyväksyntää, ajautuu kerta toisensa jälkeen, sanotaan esimerkiksi narsistiseen suhteeseen, koska siellä liehitellään aina välillä ja sitten välillä tulee turpaa, liehitellään turpaa ja se liehittely on se ikään kuin huumaava, nyt mä saan huomiota. Eli kaikessa tässä on loppupeleissä kyse siitä, että niin oppii rakastaa itteensä. Ja kyllä mulla se kognitiivinen ajatus siinä hetkessä oli, sen nikotiinin suhteen, niin oli, että mä tykkään itsestäni niin paljon, että mä en halua takaisin siihen. Mun tupakoinnin lopettaminen, mä käytin nuuskaakin silloin ja myöskin nikotiinipurukoimia aivan niin kuin käsittämättömiä määriä. Mut meni 2 kylkiluuta poikki. Mä yskin niin poikki, niin mä olin niin kipeä, että mä en voinut enää vetää röökiä. Ja sitten tuli se tunne, että no nyt ehkä kannattaisi lopettaa. Ja niin mä tein. Ja oikeastaan tämä tapahtui 2 kuukautta sen jälkeen, kun mä olin käynyt Minnesota-hoidon itse, niin mä käytin niitä ihan samoin niin kuin lainalaisuuksia, mitä narkomaanille tehdään alasajossa. Niin ajoin itteni alas 5 päivässä aika aggressiiviseen tahtiin ja sitten tuli hirveät viakkarit. Mutta edelleenkin, siitä on 10 vuotta aikaa tai vajaa 10 vuotta ja kädet turpoon niin kuin tilanteessa, jossa mä en ole kohdannut nikotiinittomana aikaisemmin. Aika hurjaa. Mitäs sitten, kun sanotaan, että alkoholismi on etenevä sairaus, niin mennään sun elämää eteenpäin ja sitten jos meillä on nuoria katselijoita, niin onko jotain semmoisia merkkejä muuta kuin tässä esiin tullut se, että jos jompikumpi vanhemmista on sairastanut päihdehäiriöä selvästi, niin se on ensimmäinen merkki, mitä mun mielestä kannattaa tarkastella nuoren ihmisen, jos viihtyy baareissa viikonloppuisin ja opiskelujuhlissa, mikä on normaalia nuoren elämää, niin mitkä olisi sellaisia merkkejä, että mä tiedän, että sä huomaat nuoressakin ihmisessä, että onko se altis tälle, niin mitkä ne olisi sellaisia, mitä kannattaa tarkkailla? Kyllä se niin on vähän semmoinen kaikessa parempi överit kuin vajarit tyyppinen, että mitä tekee, niin on täysin niin kuin maanista toimintaa, oli se urheilu, työnteko, koulujen niin kuin kaikki, että tehdään hirveän voimakkaalla intensiteetillä ja sitten palkitaan jollain toisella.
syömisellä alkoholisti- alkoholistigenetiikan omaavalle niin viinalla. Että kyllä ne niin kuin parhaimmat indikaattorit siellä jo niin kuin nuorena on se, että kun on aina joku, kuten minä, on se, joka niin kuin on aivan perseet. Niin se on merkki siitä, eli kun siellä ei oikein se tavallaan, ne aivot huutaa lisää sitä palkintoa, jolla juodaan lisää. Suurin osa niin kuin mun ystävistä on kuitenkin suurkuluttajia, me ollaan niin kuin biletetty paljon ja se kuuluu tiettyyn aikoihin elämään, niin kuin mun aikana se oli paljon nuorempana kuin nykyään se sitten niin kuin tulee lukioon ja varsinaisesti niin kuin sit opiskellessa, että mun esikoinen on nyt opiskelee ja niin niillä on niitä sitsejä ja muita koko ajan. Ja ei hän vedä siellä perseitä joka ilta. Hän naureskeli, että kun siellä on joku tehtävä juoda litran tuoppi, niin että kyllä tökki. Ne merkit on semmoisia, että niin juo hirmuisen humalahakuisesti. Ja oikeastaan niin kuin se, mitä mä itse koin sen, että sammumispisteeseen, koska silloin mä pääsin pois semmoisesta niin kuin olotilasta, mikä mulla oli. Eli liian ylivirittynyt tai ahdistunut. Sitten on toinen niin kuin on muistikatkokset. Niin on ihan semmoinen selkeä merkki, että ihminen ilman päihdegenetiikkaa voi myöskin niin kuin saada muistikatkoksia, kun hän juo liikaa. Kaikki voi juoda liikaa, mutta kun niitä lähtee toistuvasti tulemaan. Ja sitten semmoinen ihan selkeä, ihan kliininenkin merkki on semmoinen, että kun muut alkaa huomauttaa. Koska ne on ne peilit sille sairaudelle, kun se alkaa tuntua tylsältä muiden mielestä. He ei ollut ihan kivaa jamppaa, että sä oksensit kaikkien päälle. Me jouduttiin kantaa sua ympäri kaupunkia. Kun ei ihmiset valita semmoisesta niin kuin ykkösellä, mutta kun ne alkaa toistumaan, niin nämä on semmoisia niin kuin nuoren henkilön niin kuin varhaista, niin kuin varhaisen tai jopa myöskin keskivaiheen diagnostiikkaa. Alkoholismissa on kyse siitä, että sitä voi määritellä eri tavoilla, että WHO:lla on 6 eri diagnostiskriteeriä, että mitä tapahtuu just, ja siellä ei ole niin kuin millaisia määriä, että niistä määristä ei puhuta. Ainoastaan suomalainen terveydenhuolto katsoo aina, että kuinka monta annosta sä oot juonut, vaan pitäisi olla enemmän, että mitä siellä tapahtuu. Niin kuin nopea toleranssin kasvu on just, ja ulkopuolisten kommentointi ja asiat, muistin menetykset, on tämmöisiä diagnostisia kriteereitä, mutta pystyy myöskin tarkastelemaan sitä asiaa, että päihteen käytön hallinta, se heikkenee aloituksen, määrän, keston ja lopetuksen suhteen siinä järjestyksessä, kunnes se menetetään kokonaan. Suomessa me reagoidaan, kun Jeppe tulee kännissä töihin, hän ei saa poikki sitä. Ruotsissa reagoidaan, kun Jeppe tulee kännissä pikkujoulujuhliin, koska hän on aikaistanut sitä aloittamista. Tuossa on about 10 vuoden ero. Ja nimenomaan yksi tämmöinen on se sitä aikaistaminen, tämmöinen, niin kuin, että jos on esimerkiksi mennään opiskellessa, se on aika tavanomaista, koska niillä ei ole rahaa, niin ne on niin kuin jossain pohjustamassa ennen kuin mennään ulos. Mutta sitten kun mennään siitä vähän eteenpäin, niin jos aina vedetään isot lärvit ennen kuin tai aletaan jo lounasaikaan niin kuin ottaa kippoa jo sillä lailla mennä ulos, niin se on ihan diagnostiikkaa jo. Ja tälle meiltä löytyy semmoista kivaa sanastoakin suomen kielessä, jos mä muutaman sanan niin kuin esimerkiksi lausun. Etkot, neuvoantavat, pikkuperjantai, pikkulauantai, mäkäräiset. Näitä katsojat voi niin kuin näitä itse päätellä, mutta nämä on kaikki sanastoa, jolla päihderiippuvainen selittää, oikeuttaa ja niin kuin selittää ja oikeuttaa itsellensä se päihteen käytön.
Tuossa oli semmoinen 2010-luvulla oli sen loppupuolella oli tämmöinen, pari suomalaista poliitikkoa tuli aivan perseet Nobel-illalliselle Ruotsissa, niin ei semmoisen tulla kännissä, jos sulla ei ole riippuvuutta. Eli siellä on jäänyt niin kuin vähän vaihde päälle joko laivalta tai alettu ottaa häppää jo niin kuin etukäteen. Eli se aikaistaminen tulee paljon ennen sitä, kuin se myöhästyy. Ja siinä välissä tapahtuu niin kuin paljon asioita. Määrät lisääntyy, kesto lisääntyy. Otin sen takia tämän esiin, että mulla on oma mutu sellainen, että kun alkoholismipäihdehäiriö on varhaisessa vaiheessa, niin silloin siihen on ehkä parempi mahdollisuus itse puuttua vielä, jos sen ymmärtäisi tai joku vieressä ymmärtäisi. Koska mulla on sellainen käsitys, että sitten kun se sairaus siitä etenee, niin määrät kasvaa, se hallinta vähenee ja sitten sä oot lopulta jo loppuluisussa ja sulla mennään jo kännissä töihinkin tai ajellaan autolla kännissä ja silloin hallinta on jo täysin mennyt ja alkoholistihan ei itse ikinä ymmärrä, että on mitään ongelmaa. Sä oot aivan oikeassa tuossa, että siinä tulee sellainen aikajakso, joka kestää ehkä 15 vuotta, ehkä 20 vuotta, jolloin ne toimenpiteet on vähän turhia siellä, koska Jenkeissä Suomessa puhutaan varhaisen vaiheen, keskivaiheen ja myöhäisen vaiheen alkoholismista. Jenkeissä ne veti skaalan ykkösestä 9, jossa niin kuin vasta 6 aletaan kohdalla 1 siis on hyvin varhainen vaihe ja 9 on sitten niin kuin lähellä kuolemaa, niin vasta 6 kohdalla jaetaan sitten vielä niin kuin se itse riippuvuus mild, moderate ja severe. Mutta koko skaala on kuitenkin riippuvuutta. Mutta 6 kohdalla se on edennyt niin pitkälle, että kaikki toimenpiteet tulisi johtaa raitistumiseen. Ja ne määrittelee asian niin, että niin pitkään kuin sä pystyt pitämään 3 asiasta kiinni, sun ajokortti, sun muija ja sun työpaikka. Niin kauan on turha yrittää toimenpiteitä sille henkilölle, koska se pystyy osoittamaan itsellensä ja ympäristöllensä, että tämä on hallinnassa. Mutta kun näitä alkaa napsua pois sieltä, ja sehän menee yleensä, sieltä tulee ne ekat ratit, ja sitten lähtee niin kuin akka, sitten lähtee vasta duuni, ja sitten lähtee henki lopuksi. No, se voi olla totta kai sukupuolet niin kuin toisinkin päin, mutta kun mä puhun tätä nyt niin kuin miehen näkökulmasta, kun ollaan siellä varhaisessa vaiheessa ja jos siellä on jo myöskin voidaan sanoa, niin kuin on lisätty se ymmärrys ennen sitä tai siinä vaiheessa sitä voidaan lisätä sitä ymmärrystä, mutta sen jälkeen tulee tosi paljon kieltomekanismeja mukaan kuvioihin. Tulee koulutus, työ, perhe ja on myöskin käsijarrui samaan aikaan, lapset. Kaikki ne on elementtejä, jotka niin kuin tavallaan hillitsee sitä päihdesairauden etenemistä. Kuitenkin se etenee. Jokainen päihtymiskerta niin etenee, edistää sitä sairauden, mutta sitten siellä tulee mukaan nimittäin mahdollistaja, joka on se kumppani, joka mullakin niitä on muutamia tuossa ollut, kun lapsia on siinä ottanut eri ihmisten kanssa, niin jokaisen kohdalla se on ollut vähän hassua ja hauskaa alussa. Ja niinpä sitten loppuvaiheessa mun jokainen niin kuin elinkumppani ja lapseni äiti, niitä on 3, niin ne on päässyt siitä rakastetusta niin kuin puolisosta tai avopuolisosta niin Suomen suurimpaan kerhoon, joka on vittumaiset akat. Sinne päätyy jokainen nainen, alkoholistimiehen vaimo tai siis kumppani, joka alkaa puuttua siihen juomiseen. Mutta ne pitää sitä myöskin aisoissa, koska me ylläpidetään sitä kulissia. Mutta kun sairaus etenee, niin kuitenkin siellä sitten alkaa tulee niitä elementtejä, että tietysti huoli kasvaa ja sitten jossain vaiheessa ärsyyntyminen. Sitten mennään sun elämässä taas eteenpäin, jos ollaan nyt vielä oltu siellä sun varhaisen vaiheen puolella, missä ehkä näitä hälytysmerkkejä oli, ja sulla on siinä kuitenkin edelleen hyvä työ, mutta alkaa parisuhteet menee ja millaisissa
määrissä sä sitten liikut siinä pitkin matkaa. Tai ei välttämättä edes määrissä, vaan kerro, miten se elämä siinä sun mielestä etenee ja tuliko sulle niitä huomautuksia pitkin matkaa, että on ongelmaa ja huomasitko sä itse, että sulla on ongelmaa? Mä pidin kaikkia, jotka huomautti mun niin kuin jotain juomisen aiheuttajasta töpeksimmästä, täysin ymmärtämättömiä tyhmiä. Yksi semmoinen ensimmäisistä huomautuksista on tullut lukiossa, kun historian opettaja tuli sanoa tunnin jälkeen, että sä voisit tulla vähän paremmassa kondiksessa kouluun. Silloin torstaina on ollut bileilta ja kun mä oon ollut vaihto-oppilaana, niin mä oon vuotta vanhempi kuin muut, niin me mentiin raflaa torstaisin ja kyllä mä sen kouluun itteni sain, mutta on ollut aika väsynyt näköjään, kun siitä on niin kuin huomautettu. Sitten mä muistan opiskellessani tuolla, no se oli toinen mä opiskelin aika muualla kuin Helsingissä, sitten mä muutin Helsinkiin tai takaisin kotiin ja aloin opiskella kauppiksessa tai ruotsinkielisessä kauppiksessa Hankkenilla ja meillä oli joku tämmöinen kurssi, joka oli viikonlopun jossain niin kuin koulun. Se oli jossain Porvoossa tai Loviisassa tai jotain semmoista ja mä otin sinne sitten viinaa ja pilveä mukaan ja sitten mä riitaunun jonkun ihmisen kanssa ja mä lähdin taksilla sieltä kotiin ja mä sain sitten niin kuin, mua hyväksyttiin siinä kurssissa ja se proffa oli mulle aivan raivona, että mitä helvettiä sä oot lähtenyt niin kuin kesken kaiken pois täältä. Silloin on tullut niin kuin tämmöisiä huomautuksia samaan aikaan. Mä oon seurustellut toista kertaa parisuhteessa, missä me asutaan saman katon alla. Ensimmäistä kertaa, kun mä seurustelin, niin mun elinkumppani, hän käytti myöskin hyvin paljon alkoholia ja on varmasti ollut niin kuin omia haasteita hänen kanssa, hänellä myöskin niin kuin päihteiden, koska yleensä me niin kuin tavallaan päihderiippuvainen myöskin hakeutuu ja jos siellä on semmoista sankarilasta, jonka kanssa pariutuu, niin sitten se on toinen juoppo tai toinen, joka omaa samanlaisen genetiikan, että pidetään hauskaa. Nuorempana se on niin kuin sit semmoista niin kuin biletystä ja hauskanpitoa. Mutta tämä nainen, jonka kanssa mä olin 5 vuotta sitten opiskeluaikoina ja sitten kun mä menin työelämään, niin sieltä alkoi tulee niitä huomautuksia kyllä. Ja jopa niin, että mut laitettiin välillä niin sanotusti ulkoruokintaan mä en sitten halunnut viettää aikaa hänen kavereidensa kanssa, koska ne ei dokannut sillä tavalla ja aika iso osa sitä parisuhteen päättymisen tai suuri osa niin kuin syistä niin kuin liittyy mun päihteen käyttöön. Siellä oli myöskin muita elementtejä. Toki semmoisen niin kuin varhaisparikymppisenä niin haetaan vähän ratoja omaan, niin kuin, mitkä on niin kuin, millaisia persoonia, jotka sopii, mikä seksi, mikä, niin kuin, mitä unelmia, ambitiotasot. Että on siellä niin kuin semmoista hakemista. Mutta sitten mä tapaan vaimokandidaatti ykkösen, joka sitten, josta tuli hyvin nopeasti myöskin kihlattu ja sitten mentiin naimisiin. Tässä niin kuin etenee monta asiaa samaan aikaan, myöskin mun läheisriippuvuus. Kun mä kohtaan naisen, joka niin kuin näyttää hyvältä, kohtelee mua vähänkään hyvin, niin kachang, niin tulee se reaktiopelko astuu kuvioihin mä oon tässä kohdan ollut ehkä, no siis alle 25 tai ehkä niillä niin kuin tietämillä, kun vähän yli, 26-27, olen tavannut tulevan lapseni äidin, esikoiseni äidin mutta meillä oli semmoinen, että mä muutin ulkomaille, mulla oli työsoppari allekirjoittanut, kun me ollaan tavattu. Eli me ehdittiin olla Suomessa yhdessä 1,5 kuukautta ennen kuin mä muutin ulkomaille. Me ollaan menty naimisiin, kun mä oon asunut ulkomailla. Mä oon asunut vielä vuoden ulkomailla, kunnes mä oon palannut, joten hän ei nähnyt mun alkoholin käyttöä.
joka kasvoi silloin. Ja mun ahdistuneisuus kasvoi, mulla oli hirveä ikävä häntä, jolloin mulla alkoi tulla ensimmäiset tämmöiset kuviot niin sanotusta suojakännistä. Eli torstaina mä vedin aina perseet, jotta mulla sitten oli 2 asiaa. Mä olin ihan hirveän kiimainen. Silloin vielä niin kuin panetti, kun oli krapula. Myöhemmin ei panettanut enää, sitäkin vaan lisää viinaa mieli. Ja sitten oli niin kuin se, että ei tehnyt alkoholia mieli, kun on se krapula. Ja se viikonloppu meni sitten niin kuin kivasti ja tätä pendelöintiä mä teen vajaa 3 vuotta. Kunnes me sitten muutettiin eka kertaa yhteen, siis ollaan jo naimisissa silloin oltu. Ja ehkä siinä kohtaa tulee tämmöinen ensimmäinen oikein voimakas ulkopuolinen niin kuin impulssi siitä, että jotain on nyt pahasti vialla. Mulla oli hirmuisen ikävä mun puoliso, mä kärsin pahoista unihäiriöistä, ne seuraa niin kuin koko ajan tässä koko mun niin kuin elämän matkan ja mulla oli ollut semmoinen, mä olin yli 2 viikkoa valvonut ja mä olin aivan lataamokunnossa ja mä olin menettänyt tasapainoaistini ja sitten lopuksi neurologi kysyi multa, että kun voi aivoa kuvattu ja kaikki, että onko mulla aivokasvaja ja muuta, niin neurologi sitten kysyi, tai itse asiassa laittoi ruutupaperin mun eteen, että Krista, täällä Tukholmassa siis, millainen sun työviikko on. Ja sitten mä piirrän sinne ja mä lensin keskimäärin 300 lentoa vuodessa ja ura niin kuin lähtee hirveässä nousukiidossa ja sitten se katsoo sitä ruutupaperia ja kauan tätä on jatkunut. Sitten mä olen 2,5 vuotta. Sä lähdet täältä istumaan, sä oot täysin burnoutti. Mulla ei ole mitään hajua itse siitä. Musta se on ihan normaali, että niinku, ja mä join aika usein viikolla siellä Ruotsissa, että ihan normaali niinku 12 niinku yöhön asti vetää viinaa ja 5 aamulla mä olin punttisalilla ja 7 jo töissä ja väännän sitten sinne 8 illalla. Et ihan järjetön tahti tai lentelen ympäri 2-3 maata niinku viikossa ja mut määrättiin saikulle ja mitäs mä teen. Mä en saa edelleenkään sitä unta, niin sitten mä päätän, että nyt mä ainakin saan unta ja että mä juon enemmän kuin koskaan. Mä muistan, se oli ihan niin kuin tietoinen päätös. Ja sitten mä oon näköjään vetänyt myöskin purkillisen lääkkeitä, että mä saisin sitä unta. Mä en ole koskaan ollut suisidaali, mutta mä herään siihen Tukholmassa, kun mun oven läpi on tultu kotiin. Siellä on poliisit sisällä, ambulanssimiehet nostaa mua paareille ja mua ollaan viemässä St. Göransin sairaalaan sisään ja kohtuullisen niin kuin sekavassa olotilassa voisin sanoa. Ja siellä on sitten tehty toimenpiteitä eikä siellä päivystyksessä, joka jälkeen mut siirrettiin suljetulle. Ja semmoiseen hassuun huoneeseen, missä ei ollut kahvoja oven sisäpuolella ja pehmeämmät seinät kuin niinku tässä ja hassun näköisen kraana ja kaikkea ja mun vaimoni oli kutsuttu Suomesta. Me siis asuttiin eri maissa ja on soitettu, että sun mies on nyt niin kuin aikamoisessa kondiksessa täällä Tukholmassa ja hän tuli sitten sinne lopuksi niin kuin, ja oli toki hirveän huolissaan musta ja mä pääsin sitten hänen seurassaan niin kuin ulos seuraavana iltana sille ja siellä mä myöhemmin sitten tilasin tuon mun epikriisin ja sairauskertomuksessa lukee, että mulla on ollut niin kuin 4,2 promille, kun mä oon lähtenyt sieltä. Eli kyllä se viinan käyttö on ollut, ja sitä edes niin kuin pitkä juomapotket. Ja mä muistan, että mulla oli vastaajassa sitten meidän henkilöstöosastolta niin kuin tullut viesti, että miten sä voit, onkohan kaikki hyvin. Mutta johtuen kaikista näistä tietoturva ja ei saa puhua ihmisten sairauksista, niin ne on saanut jostain, kun se oli niin, että mä olin soittanut, mä lähettänyt niin tekstiviestin sinne meidän HR-johtajalle hirveässä kännissä ja mä olin soitellut vähän mun kollegat oli säikähtänyt, että mitä niin kuin voi tapahtua. Ja se on ollut siis, ja nyt me eletään vuotta 2003.
2016 mä oon sitten mennyt Minnesota-hoitoon, ja äiti numero 1. Eli sieltä on tullut vahva niin kuin impulssi silloin. No sitten meille syntyy lapsi, asiat niin kuin seesteytyy. Mä muutan, tai oikeastaan mä muutan Suomeen, meille syntyy lapsi, mutta silloin mä oon jo ehtinyt muuttaa Tanskaa töihin. Ja taas kerran me ollaan tilanteessa, missä mä oon viikot yksin ja tuun viikonloppuisin niin kuin kotiin. Ja mun puoliso muutti sitten mun kanssa niin kuin sinne, kun lapsi syntyi, niin muutti Tanskaan. Ja siellä se juominen oli jo ongelmallista. Piilotteliko sä tässä kohtia sun vaimolta niin kuin juomista? Että sä olit en ihan sillä tavalla vielä. En ihan sillä, koska se on ollut sen verran hallinnassa, että se ei mennyt niin kuin siellä kotioloissa memmoiseksi. Että kyllä hän niin kuin ihmetteli, että miksi mun pitää juoda niin kuin pari portviinipulloa illassa. Mutta kun se toleranssi on niin suuri, mun paino nousi aika voimakas tahtia, koska ne energiamäärät on aika suuria. Mutta en piilotellut niin selkeästi vielä sitä. Mutta kun me muutettiin sieltä Tanskasta kotiin, me ei hirveän pitkään siellä oltu, niin mä muistan, että mä toin semmoisen vajaa 200 viinipulloa kotiin, koska Tanskassa ei ole monopolia, sitä sai ostaa ja mulla oli Suomessa jo niin kuin meillä oli yhteinen koti, mikä mä olin ostettu ennen sinne lähtöön, niin se oli viinikaappi, joka niin kuin piirua, niin kuin sen sai tupattu ihan täyteen, niin ne mahtui ne viinipullot sinne ja reilus kuukaudessa ne kaikki oli juotu. Ja silloin mä muistan, että se ei ollut varsinaisesti piilottelua, mutta mä oon laittanut ne tyhjät pullot korkeineen takaisin sinne viinikaappiin, että hän ei näkisi. Mä vähän niin kuin, tätä nyt vähän paljon kuluu, mutta koska mä olen tämmöinen nouseva stara pankkiirijohtaja, niin kyllähän mä saan juoda. Ja sitten mä muistan semmoisen konkreettisen myöskin, että kun mulla on paha synnynnäinen refluksitauti, niin miten niin kuin, mä oon esimerkiksi niin kuin juonut, mä sanon, että mä oon juonut vaan viinilasin. Että kun hän ihmetteli, että mitä sä haiset viinalle niin kuin seuraavana aamuna, se johtuu siitä refluksista, niin hän alkaa selittämään muille ihmisille, kun Kristerillä on niin paha refluksitauti, että se on kyllä jännä, että melkein vuorokautta myöhemmin sit yhdestä viinilasista se haisee viinillä. Eli tässä ne läheiset tulee myöskin mukaan siihen leikkiin. Hän ei uskonut refluksiselitystä vai luuletko, ei, kun että hän uskoi? Siis, hän nimenomaan uskoi. Niin. Että kun ne tavallaan, että läheisillä tulee ihan samanlainen kielto sille sairaudelle ja häpeä. Enhän mä ole voinut valita nyt tämmöistä kumppanikseni. Ja sitten ehkä mä oon ollut hyvin huomioiva aviomiehenä, niin jos tavallaan niin kuin siellä alettaisiin laittaa niitä rajoja, ettei hyväksytä tätä tilannetta, niin se tarkoittaisi myöskin, että sieltä lähtisi ehkä jotain niin kuin kukkalähetyksiä, käsilaukkoja ja matkoja niin kuin pois niin kuin siitä, että se läheinen myöskin on se oman mitättömyysmatkansa kulkenut, jolloin hän jää niin kuin siihen, että hän nauttii omista elementeistään. Oliko sulla sitten koko ajan ykköshuume oli alkoholi, kuningasalkoholi? Joo, kyllä se on ollut. Tuohan on mulle kirjoitettu sitten niin kuin unilääkkeitä ja näin, että toki ne on niin kuin semmoisia, jotka niin kuin vaikuttaa sitten niin kuin ikään kuin puhutaan puristetuista ryypyistä, mutta sitä niin kuin ihmeteltiin jo hirveän varhaisessa vaiheessa, tai mä ihmettelen myöskin lääkärit, että ne unilääkkeet toimi ollenkaan, mutta kun se toleranssi mulla on ollut niin korkea ja sitten näin jälkikäteen on ymmärtänyt myöskin, kun on tehty jotain tämmöisiä toimenpiteitä mulle, niin kuin kirurgisia toimenpiteitä, niin siihen mun sedaatio on vaatinut ihan hirveän paljon enemmän lääkitystä kuin mitä ikään kuin tavikselle, jolla ei sitä päihdehäiriöä ole. Ja sitten alkaa niin kuin siinä se alkoholi oli, mä oon ymmärtänyt vasta mun päihdehoidon jälkeen, että mä oon ollut sekakäyttäjä.
Mutta kun mulla on ollut reseptilääkkeitä, niin sekakäytöksi tai laittomiksi ne menee vain silloin, kun laitetaan kaverin taskuun resepti. Mutta kyllä mulla on ollut selkäongelmia paljon ja se johtuu mun laskettelu urheilutaustasta ja kilpalaskettelin hyvin pitkään ja ihan menestyksekkäästi. Niin siinä on tullut niin kuin voimakkaat kipulääkkeet. Kalle Palantari suuttuu tuosta laskettelutermistä, se on alppihiihto. Alppihiihto, just niin, aivan. Vanhan liiton miehiä. Ja silloin niin kuin tavallaan kukaan ei pitäisi morfiinia euforisena, mutta mulla on ollut ihan hirveästi morfiini. Mä oon saanut paljon piikkejä ja mulla on ollut napit kotona ja mä oon syönyt niitä kuin karkkia. Ja mä muistan jo siinä vaiheessa oikeastaan, nyt me ollaan siellä jo ensimmäisen lapsen niin kuin syntymän jälkeisessä ajassa, että kun niitä selkäongelmia tuli, niin mun systeeriltä leikattiin, meillä on myöskin suvussa selkäongelmia, niin systeeriltä leikattiin ja silti jää paljon yli tämmöisiä hyvin voimakkaita kipulääkkeitä, niin mä pummasin siltä aina ne, että oisko sulla. Eikä hän ole ymmärtänyt millään tavalla, että tässä on muustakin kyse. Ne lähti krapula helvetin hyvin. Mutta mulle tuli itse asiassa, niin oikeastaan mä jäin miettimään sitä, että kun nyt ollaan puhuttiin sitä, että mä kerron, että tulin Tanskassa takaisin ja ensimmäinen esikoinen syntyi, niin mä olin nimittäin eronnut siitä parisuhteesta tai liitosta. Avioero tuli, kun se lapsi oli vain 2. Se oli just täyttänyt 2, kun meiltä lähti eropaperit sisään. Niin kyllähän sekin on sitten semmoinen seuraava aika vahva indikaatio ongelmista, isoista ongelmista. Joo, siihen munkin piti tarttua vähän, että jos ajatellaan, että Suomessa on eri arvioiden mukaan 200 000, jopa 400 000 alkoholistia, niin mä veikkaan, että täällä on aika paljon avioeroja, mitkä liittyy melko suorastikin siihen alkoholismiin, koska muistan lukeneeni, että olisiko se 10 vuotta aikaisemmin alkoholismi näkyy kotona, kun kukaan muu ihminen sitä ulkopuolella ymmärtää, niin kuin ettei voisi edes välttämättä uskoa. Joo, 4 seinän sisällä se on ja mun koska mulla on tosiaan 3 lasta 3 naisen kanssa, niin mun ensimmäinen elinkumppani, ensimmäisen lapsen äiti, hän ei ole nähnyt sitä samaa luisua kuin mitä mulla on ollut siellä niin kuin päätösvaiheessa. Ja nimenomaan niin kuin siellä alkaa tulee ongelmia, mutta niitä oli muitakin ongelmia. Muutetaan eri maihin, asutaan eri maissa ja 2 hyvin lähes riippuvaista ihmistä suhteessa. Siinä tulee aika toksinen dynamiikka. Niinkin toksinen, että me mentiin uudestaan naimisiin vuoden kuluttua siitä, kun ero asti voimaan. Niin me ollaan palattu sitten yhteen ja se on ollut hyvin rakkaudellinen liitto ja mun on täytynyt kulkea pitkät matkat ymmärtää tavallaan niitä mekanismeja siinä niin kuin suhteessa, että mikä on johtanut mihinkin, mutta rinnalla kulkee koko ajan alkoholismi ja myöskin läheisriippuvuus ja se niin kuin mä muistan silloin niin kuin me palattiin sitten yhteen ja hän ei ole niin kuin huomauttanut niin voimakkaasti mun alkon käytöstä vielä, vaan siellä niin kuin muita asioita, joita oli ja mulla oli hyvin menestyksekäs ura. Tässä vaiheessa mä oon Suomen tulokärjessä ja niin kuin hotshot 30-vuotias pörssiyhtiön johtoryhmässä istuva kaveri ja kaikki ikään kuin näyttää onnistuvan ja kääntyvän rahaksi, joka mahdollistaa sitten eri asioita. Mutta kuitenkin se parisuhte sitten, se ei onnistunut. Me ei pystytty niin kuin tavallaan korjaamaan sitä, mikä oli mennyt rikki. Ja siitä lähtee sitten semmoinen niin kuin sekä läheisriippuvuuden osalta ja juomisen osalta semmoinen uusi selkeä vaihe, jossa niin kuin lähti yksi käsijarruveke. Ja yksi on sitten tämmöinen Facebook-päivitys siitä, että miltä, ja kun mä oon hirveän kiitollinen, että mä oon ollut hyvin aktiivinen Facebookissa ihan sen
perustamisesta lähtien, niin mulle löytyy paljon muista, jotka mä tiedän, että jonkunnäköisiä tämmöisiä ikään kuin kulissien ylläpitoja, mitä siellä oikeasti tapahtui. Ja yksi semmoinen on, että esimerkiksi kun mä en saanut auton renkaita vaihdettua. Joo, voidaan katsoa muutaman kuva niistä. Okei. Niin, joo, tossa mä en ole saanut, toi on kesärenkaalla oleva auto ja eletään tammikuuta. Ja onneksi oli jäänyt naapurikadulle niin mun superkasko, niin mä sanoin vaan, että siellä on joku moottorivika, niin se hinausauto tuli ja veti sen tuolta ulos tuosta noin, eikä maksanut mitään. Ja sitten se vietiin vaan sulamaan, niin kuin kaveri, mä sain itse valita, että minne pajalle se viedään, niin mun kaveri on autokorjassa, että viedään tänne, että tuo se tänne näin, se veti sisään sulamaan ja se vaihtoi renkaat. Onko sulle raittiin aikana käynyt samalla lailla? Ei ole todellakaan, mutta kävi kyllä niin kuin äiti numero 3 kanssa kyllä pariinkin otteeseen, että kun pyydettiin vaihtaa talvirenkaita. Ja nimenomaan se oli aina niin kuin, että talvirenkaat, oikein syksyt oli pahempia, koska talvirenkailla ehkä pystyy hyvin ajaa pärjää kesällä, mutta kesärenkailla ei pärjää talvella, niin hitto soiko, kun meilläkin, niin kuin meillä oli koti semmoisessa niin kuin, ihan kaupungin keskustassa niin kuin rinteessä, ja se auto jäi sitten semmoiseen niin kuin rinteeseen, ja siellä on T-risteys alhaalla, jossa on sitten semmoinen kivitalo suoraan, että piti odottaa 1,5 kuukautta, että tulee semmoinen suojasää, että sen pystyi sen auton edes valuttaa sinne alas, missä sitten ne renkaat vaihdettiin siellä alhaalla. Joskus sekin oli jotain niin kuin tammi-helmikuun vaihdetta, ja mä muistan, miten mä aina, niin kuin, mä hoidan tämän. Kyllä tämä hoidetaan. Se on se niin kuin vakiovastaus, mitä siltä päihderiippuvaiselta tulee. Joo. Joo, ne on erittäin hyviä kyllä, mitä sä oot sinne omassa fiilissäsi laittanut Facebook-muistoja 10 vuoden takaa. Voidaan katsoa niitä nyt tästä muutama vaikka saman tien perään. Kerro aina vähän, mitä on taustalla ja mitä oot varmaan sen aikaisessa Facebook-päivityksessä sitten kertonut. Tässä me ollaan oikein tyylikkäästi pukeutuneena. Mä arvioisin, että tämä mun esikoinen on tässä joku 4 vanha ehkä. Me hänen kanssamme siis ollaan tehty ihan hirveästi, johtuen näistä eroista ja omasta erotraumasta, niin mä oon matkustanut hänen kanssaan ympäri maailmaa. Me ollaan tehty siis, me ollaan kuin paita ja perse. Ja hänellä on ollut hän on alkanut olla huolissaan musta, mutta myöskin niin kuin aina tosi niin kuin iholla ja lämmin suhde. Ja tässä kuvassa niin me ollaan mun siskon luona viettää siskon jonkun synttäriä tai joulua tai jotain muuta. Mä näytän tuossa ihan asialliselta tuossa kuvassa kundikin puettu pukuun. Mä oon edeltävänä yönä, mä oon kaatunut ihan mulla ei mitään muistikuvaa tästä, mulle on vaan kertonut ne mun niin kuin, ikään kuin ryyppykaverit, kaatunut lumisella kadulla, lyönyt pääni tosi pahasti katukivetykseen ja aivan verinen. Kun mä heräsin aamulla, niin mulla oli tyyny kiinni mun päässä siitä verestä ja mulla on sen seurauksena, mulla on kallossa vieläkin reikä. Ja tuossa mä oon krapulaisena seuraavana iltapäivänä. Onko tämä samaa aikaa, kun sä oot jo niin kuin pörssiyhtiön hallituksessa? Tuossa kohtaa mä oon jo tehnyt ikään kuin, se aika on jo ohi itse asiassa. Okei, mutta niin kuin ei niin kuin ajattele, että jos semmoiset moi kaverit näkee sun kuva Facebookissa, niin ei kukaan voi arvata mitään semmoista. Ei kukaan. Ja nämä mulle niinku semmoisia niinku hyviä muistoja siitä, että mä pystyn myöskin tässä mun auttamistyössä kertomaan, että kun siis päihderiippuvainen lataa kamaa tonne noin someen, niin hän usein nimenomaan kusettaa kaikkein eniten itseään. Myöskin muuta hakee sitä hyväksyntää sille. Ja näille on totta kai paljon tykkäyksiä. Tämä on ihana kuva.
iskä, joka on niin kuin poikansa kanssa on reissannut ympäri maailmaa, nyt ne viettää rauhallisesti joulua. Ei mun poikani tiennyt, mitä siellä oli tapahtunut. Ei mun perheestä kukaan ei tiennyt, mitä oli tapahtunut. Ja mähän olin visusti ilman. Mulla on ihan järjetön päänsärky tuossa sitä ottaessa. Mä muistan sen tunteen oikein hyvin. Tartutaan tähän, että kusettaa itseensä, niin miten sä näet joissain tapauksissa, kun ilmiselvästi valehtelet ja niin kuin kusetat myös itseäsi, niin onko se niin itse uskonut koko aika, niin kuin, että miten se menee? Se on jännä, tuo on hyvä kysymys, koska se on vähän jopa skitsofreeninen se tunne, koska suurimman osan ajasta niin mä ajattelen, että mulla ei ole mitään ongelmaa. Ja sitten on semmoisia ihan lyhyitä niin kuin tavallaan säpsähdyksiä, että miten tästä näin kävi. Tämä on nyt vähän kummallista, hämmentävää, mutta kyllä mä oon paljon enemmän ollut siellä uhripuolella, että koska mulla on ollut tätä, naiset jättänyt muuta ja mulla ei ole mitään kykyä käsitellä sitä niin kuin ahdistusta. Mulla ei ollut mitään kykyä myöskään nähdä sitä, että mä oon saattanut itse aiheuttaa näitä tilanteita ja asioita. Kyllä se itse on eri niin kuin, tavallaan, voisi nyt sanoa, että voi eri tavalla tai eri laajuudella niin kuin kusettaa itteensä, mulla se on ollut, mun kielto on ollut ihan äärettömän voimakas. Keskimäärin miehillä on niin kuin voimakkaampi kielto naisilla, sen takia oikeastaan tämä sairaushan on hyvin niin kuin sinänsä tasa-arvoinen, että tämä kohtelee kaikkia samalla tavalla lompakoiskukyvystä, etnisyydestä, ihonväristä, mistä tahansa niin kuin sukupuolesta riippumatta, älykkyydestä myöskin, mutta ehkä näin, että koska miehet ei ole, me tullaan traumataustoista usein, me ei osata käsillä tunteet, me ei osata puhua, että meillä on paha olo. Niin silloin kun mä oon raitistunut, mun on täytynyt oppia puhumaan siitä, että millainen olo mulla on, se on mulla aivan uutta ja ihmeellistä. Se on niin kuin ehkä semmoinen niin kuin kantava teema, mutta usein kysytään sitä, että missä vaiheessa mä tajusin, että mulla on niin kuin päihdehäiriö, niin en missään, mulla ole koskaan ollut ongelmaa. Mulla on ollut pitkiä aikajaksoja, kun mä en ole juonut. Ja niillä mä oon pystynyt osoittamaan muille sitten, että mulla ei ole ongelmaa. No, tartutaan vielä tähänkin vähän, että tipaton tammikuu. Se on tulossa taas kerran, se on joskus 40-luvulla niin kuin Suomen valtion liikkeelle laskema juttu. Yhdenkään ei-riippuvaisen ei tarvitse todistaa kenellekään. Kun mulla itsellä on myöskin, niin kun mä oon tehnyt vastaanottotyötä tosi paljon, mä autan nimenomaan alkoholistien läheisiä. Ja eilen viimeksi, kun oli tämmöinen äiti ja tytär käymässä ja puhuttiin vähän riippuvuuksista, mä olin, että kysytään näin, että kun heillä ei ollut, siis he olivat läheisiä, lähipiiriläisillä oli päihdeongelma, niin että kysyin, että koska te olette viimeksi syönyt retiisejä? No, ja kuinka monta te söitte? Niin päihderiippuvainen tietää heti vastata, koska se on viimeksi juonut ja kuinka paljon se on juonut sillä hetkellä. Ei ihminen, jolla on riippuvuutta, mitään tarvetta niin kuin miettiä, että kuinka monta niin kuin ranskista tai makkaraa tai jotain mä vedin. Se on sinänsä niin kuin, se pyörittää sitä ajatusta kaikin tavoin. Ja mä näen myöskin somekäyttäytymisestä, mä näen jopa omasta mielestäni ehkä vähän luteellen, mutta jos jokainen profiilikuva tai muu kuva on jonkun kilistelyn kanssa, niin kyllä siellä päihde on hyvin keskeisessä roolissa sille ihmiselle. Eihän niin kuin mitään diagnostiikkaa voi tehdä siitä, että näin, mutta se on nimenomaan, kun se alkaa ohjaamaan sitä ajatusta. Joo, se varmaan vie aika suuren osan siitä ajatuksista, jos ajatellaan, että se elämä alkaa pyöriä enemmän ja enemmän sen päihteen ympärillä, niin ne ajatukset, kuinka usein mä itse muutama 5 vuotta sitten avioeron jälkeen mä aloin niin kuin miettiä, että sairastanko mä alkoholismia. Mäkin olen ryypännyt 20 vuotta aika kovaa. 2-3 päivää viikossa ja siihen vähän muita päihteitä päälle, niin mä rupesin sitten miettimään, että onko mäkin
että sairastaks mä sairautta ja rupesin niin kuin kellottaan, että kuinka usein mä niin kuin kaipaan päihdettä. Ja sitä kautta mietin asiaa, kun olin siinä sitten jonkun puolisen vuoden käyttämättä mitään ja totesin, että eipä mua niin kuin alussa mietin, olisiko mä muista enää, olisiko ollut tyyliin pari kertaa viikossa ensin ja sitten se laimeni vielä siitäkin. Enkä mä huomannut ainakaan itse, enkä läheisetkä huomannut, että mun käytöksessä oli hirveätä mitään kuivahumalaureita tai tämmöisiä, niin mä ajattelin, että ehkä mä selvisin tästä ja on suurkuluttaja tai jotain, mutta mennäänkö, oli vielä mihin piti tarttua, niin tämä oli yksi, että jos alkoholistille, tämmöisen mä oon kanssa lukenut, että jos alkoholistilta kysyy, tai ehdottaa, että sulla saattaa, että sä sairastat ehkä alkoholismia, niin ei-alkoholisti, millä ei ole sairautta, niin se on hänelle hyvin neutraali kysymys. Se on niin kuin, että minkä takia, ja rupeaa ajattelemaan niin kuin asiaa. Mutta usein sitten taas alkoholisti on niin kuin hyvin kielto ja jopa suuttuu siitä, että vittuuko se tollasta. Joo, tähän löytyy muutamia kielikuvaesimerkkejä, että nyt kun ollaan pikkujouluaikaan ja tuossa ensilumet tullut, niin siellä kun vedetään lakerikengät jalkaan ja mennään estraadille, niin ei alkoholisti, joka kompastuu, lyö päänsä silmäkulmassa jotain, niin kun se on maanantaina jossain kahvihuoneessa juttelemassa, että ei saatana, tiedättekö te tyypit, että mä olin niin kännissä, mä kaaduin. Samperi soikaa, mutta kattokaa nyt tämmöinen, että nyt täytyy vähän hillitä, että ensi kerralla ei oteta niin paljon. Mutta jos on alkoholisti, niin silloin, että saatana, vittu se oli se vihavainen siellä, unohtanut isännöitsijä tai huoltomies, on unohtanut hiekottaa. Mä haastan taloyhtiöoikeuteen, mä teen sitä, tätä, että kattokaa nyt, mulla on ventti päässä, ei ole mun syy. Eli se muuttuu hyökkääväksi ja aggressiiviksi, se haetaan heti niin kuin ulkokehällä ne syyt. Ja sen takia on hirveän helppo, hyvä niin kuin esimerkki, että kun mulla on niin kuin kakkostyypin diabetes, niin mulla oli kesän mittauksien jälkeen, niin oli arvot melkein hälyttävän korkealla. Niin mitä mä teen? Mä en lähde selittämään itselleni, että jumalauta, mulla on oikeus, se on ollut väärässä se diagnoosi, kyllä mä saan ottaa sitä sokeria, kyllä mä saan vetää hiilareita. Sen sijaan mä niin tartun, mä toimin, niin tähän sanot, hanki itsellesi dosetti, että sä muistat ottaa niitä lääkkeitä, teet näin. No nyt mä sain labrat eilen, yhtäkkiä mulla on aivan täydelliset arvot. Tai no ei nyt ihan täydelliset, mutta on ekaa kertaa mun elämässäni, ja tällä vuosituhannella mun maksa-arvot on normeissa, niin se oli mulle semmoinen hieno hetki. Mä oikein katsoin niitä, että ei saatana, mutta mä oon laittunut myöskin tosi paljon. Mutta se, että niinhän toimitaan, jos ei ole jotain kieltoa päällä. Ja nimenomaan ne alkoholisti alkaa selittää, miksi se saa. Ja se elämä menee semmoisesta niin kuin päihdehetkestä päihdehetkeen. Ja siihen välillä on jotain, mitä on pakko tehdä. Kuten esimerkiksi nyt seuraavasta kuvasta, jos otetaan Framille, niin voi kertoa, että tässä on tämmöinen, mä oon tuossa kännissä. Ja me ollaan kaverin mökillä. Siinä näkyy itse asiassa vähän kulmaa siitä autosta, joka oli lumenpeitossa edeltävänä talvena, niin mut oli pyydetty auttaa tuon punaisen pikkumökin, joka näkyy tuossa, niin sen remontoimisessa. Ja mulle on, mä en tiedä kuinka paljon vittuilua mä oon saanut kuulla siitä, mutta mä hotkasin 3 kossupulloa naamariin ja ne joutui vetää kaikki paneelit uusiksi. Ne on aivan aivan juosten kustu vedetty sinne. Mutta sitten sieltä löytyi tommonen mopo ja tuolla ajetaan me tandemilla ja siinä mulla on sitten poika kyydissä ja isukkia. Onko sä tässä kuvassa juonut jo 3 kossua? Mä en tuossa juonut 3 kossua, mutta kyllä mä tuossa on juonut jo. Joo.
Kyllä mä oon ottanut jo. Joo. Sehän on kiva reissu lasten kanssa. 3 Joo, niin, mutta joo. Mutta se, että poika muistaa tuosta ainoastaan sen, että hän poltti jalkansa. Me juteltiin itse asiassa tällä viikolla tuosta, että mitä hän muistaa niin kuin tästä. Me käydään paljon näitä asioita läpi. Niin hän muistaa, että kärähti jalka, sai palohaavan tuohon pohkeeseensa. Mutta samaan aikaan on hirveän läsnä oleva. Mä oon halunnut tehdä, olla ja viedä ja näin, mutta mun päihdesairaus etenee. Eihän se ole millään tavalla okei, niin kuin kuitenkaan. Mutta ei ne muutkaan siellä ympärillä ole. Niin kuin, ja kyllä niin kuin mun pojalla, totta kai se ton ikäisenä jo tajuu, että iskä ei käyttäydy ihan normaalisti. Ja siellä on jotain kummallisuutta. Ja ihan varmasti sen 3 kossun jälkeen, ja kyllähän se juominen jatkuu. Ei se nyt jäänyt vaan siihen, vaan sieltä niin vähän remppajuttuja, sitten saunat ja muut, niin mä olin aivan kanveesi silloin, kun muut on alkanut hoitaa, myöskin pitää huolta, että poika saa iltapalat ja muuta. Ja sitten lähdetään seuraavana päivänä, ajelee jossain vaiheessa kotiin, kun helpottaa. Ja se on myöskin semmoinen diagnostinen kriteeri, että ajetaan kännissä, koska mä en ole kokenut kuitenkaan, mä en selvinpäin koskaan ajaisi kännissä, jos sanotaan näin, mutta en mä ole kokenut, että mulla on niin päihtymystilaa edes, ja kyllähän mä voin sitä tehdä ja tätä tehdä. Ja sanotaan, että tai on arvioitu, että 6800 kilometriä ehti alkoholisti ajaa humalassa ennen kuin hän narahtaa ensimmäisen kerran. Mulla ei ole rattijuopumustuomiota, en ole koskaan jäänyt kiinni, mutta monta kertaa. Mä jopa ihmettelin aina, että minkä takia jengiä puhallutetaan joskus 9 aamulla, että niitä kannattaisi puhaltaa 5 iltapäivällä, että silloinhan niin semmoiset tosimiehet niin ajelee ehkä vähän hönössä. Mä oon itse nähnyt oman isäni 2 kertaa humalassa. Toinen oli, kun mä olin tyyliin 12-vuotias, ja mä muistan, että mä olin todella pettynyt sinä päivänä, kun mä ensin oli hetki hauskaa katsoa, että mitä tapahtuu, mutta sitten kun isä humaltui lisää, niin sitten mä katsoin, että mikä äijä, että men nukkuun tyyliin. Ja Suomessa on aika yleistä, että ollaan aika kovassakin humalassa lasten kanssa vielä nykyäänkin, ja mun mielestä se on kyllä aika kyseenalaista toimintaa. Niin, täysin väärin oikeastaan. Ei siinä oikein, ei se kuulu. Lapset kokee turvattomuutta. Ihan varmasti. Ja mulla on niin semmoisia ensimmäisiä hämmennyksiä hetki, kun toi poika, tuossa tuo mun esikoinen, niin hän on ollut 9 kuukauden ikäinen, kun mun isä on kuollut. Mä en voinut lainkaan käsittää niin kuin sitä, että miksi faija halusi kuolinpedillään vielä kossupullon. Kun sillä niin kuin, että mies, joka on maksa posahtanut, munuaiset posahtanut, täysin keltainen ja päiviä enää elinaikaa, se kysyy, mikä viikonpäivä on keskiviikkona, tuohan poika mulle saunakossu. Ja kuitenkin mä sairastan samaa sairautta. Mulla ei ole mitään niin kuin tavallaan käsitystä siitä, että mulla voisi olla jotain samoja elementtejä. Ja sitten kun mulle alettiin puhua siitä, että sulla on ongelma, niin mä hyökkäsin vastaan ja lujaa saman tien, että mulla ei ole ongelma. Mä oon nähnyt, mitä alkoholismi mun isä oli, koska mulla on hyvä työ, mulla on kaikki nämä elementit, isälläkin oli hyvä työ ja koulutukset ja näin. Mut sitten homma menee eteenpäin ja tuli se toinen ero samasta henkilöstä, niin kuin sitä uutta liittoa ei kestänyt hirveän pitkään. Ja se oli sitten mun toivomuksesta, ja sitten oli se tosiaan se talviauto ja sitten se kesäkuva. Siellä, kun sitä kesäkuvaa mopon kanssa katsottiin äsken, niin mulla on siinä tyttöystävä, joka tulee sitten raskaaksi, ja siitä liitosta syntyy sitten vaavi. Ja jos me otetaan kuva siitä niin kuin esille, niin me emme koskaan oltu naimisissa, mutta me ollaan jo muutettu erilleen, niin kuin lapsi syntyi. Ja hän ei esimerkiksi uskaltanut luottaa siihen, että mä tulen synnytykseen mukaan, niin hän otti doulan sinne. Niin. Mä menin synnytykseen mukaan, olin siellä, mutta me ei saatu perhehuonetta, jolloin mut kotiutettiin. Sovittiin, että mä tuun seuraavana aamuna. Ja mä oon käsisydämellä, voin sanoa, että mä olin menossa ottaa 1 konjakin ja polttamaan sikarin lähikuppilaan. No se päättyi sillä tavalla, että mä seuraavana päivänä herään aivan saatanan perseet kotota.
paniikissa, että nyt on myöhäistä jo taksilla sairaalaan. Ja siellä on tyhjä huone, mä tiesin missä huoneessa, mä menen sinne, istun kiikkustuoliin ja sammun. Ja mut tullaan herättää ja mut ohjataan pois sieltä. Sen ensimmäisen lapsen kohdalla mä tutustuin ekaa kertaa ilokaasuun, mitä käytetään kivunlievityksenä, niin mun ensimmäisen lapsen äiti sai repiä mun käsistä sen ilokaasun pois synnytyksen kohdalla, niin toisen kohdalla mä halusin jo sinne synnytykseen siihen samaan sairaalaan, koska se oli tämmöinen haikaranpesä, missä niin kuin saatiin osallistua tämmöiseen valmennukseen, ja siellä valmennuksessa sai vetää ilokaasua. Niin mua ohjasi se päihde niin kuin jo hirveän voimakkaasti. Ja tässä kuvassa sitten, missä on tämä mun numero 2 ristiäiset, niin me ollaan tosiaan muutettu erossa ja mä oon tossa hyvin humalassa. Mä oon juonut koko yön viinaa. Ja ei musta sitä näe, mä itse näen kyllä mun silmistä sen. Mä tunnistan tuon tommosen hölmön hymyn. Ja vähän niin kuin tavallaan, että kasvot ei oikein, mimikka ei oikein noudata. Mutta mä olin hirveän onnellinen siitä, että musta on tullut isä. Mutta se seuraa niin kuin koko ajan, eikä kukaan tuolla sanonut siitä, että sä haiset viinalle. Mulla oli hirveä kiire tuolla niin, että kaikki ottaisivat lasin skumppaan. No eikö me skoolata nyt jo me lähipiiriläiset, jolloin mä selitän mun alkoholin hajun hengityksessäni hajuviina. Tämä on semmoinen, joka tulee mukana samassa suhteessa kuin piilottamiset tulee myöskin. Suojakänni, hajuviina ja piilottamiset. Mikä tämä piilottamisen funktio on, koska mä oon lukenut, että yksin asuvat alkoholistit piilottaa itseltäänkin niitä pulloja. Niin... Mä oon juonut salaa itse, vaikka mä oon yksin kotona, niin se on häpeä. Se on häpeä, että joku näe, sitten tulee semmoinen paranoidi olo. Mäkin menin vessaan sisään ja punkkutonkasta suoraan tälle. Mutta siltikään ei ymmärretä, että on ongelma. Ei. Häpeä ja pelko. Että ne on niin kuin ne vallitsevat tunteet, jotka nykyään ymmärtää siellä. Mutta ei ymmärrä, että se on itse, koska se, niin kuin se rauhoittaa sitä tilannetta. On ehkä tajumme, että tämä on vähän kummallista. Mutta se on ainoa työkalu, joka on. Otetaan hetkeksi aikaa kiinni tähän. Sä sanoit, että sulla meni lääkkeitä, heroinipohjaisia, morfiinia ja niin kuin viinaa kylkeen. Otetaan hetkeksi aikaa kuva lääkkeiden tai eri huumeiden vaarallisuudesta. Eli sä oot vetänyt sitten niin kuin top 2. Jos otetaan pelkkä vaarallisuus, siinä näkyy sinisellä, että mikä on niin kuin palkki, että miten se haittaa sun elämää, ja sitten punaisella muiden elämää haittaavat. Että alkoholi on aika lailla omassa luokassaan tässä, että miten se vaarantaa muiden ihmisten tai haittaa muiden ihmisten elämää. Et Suomessakin taitaa olla poliisihälytyksistä, oliko 90 vai 95% liittyy jollain tapaa alkoholiin. Ja no, se nyt on meidän lailliseksi huumeeksi sitten valkattu, mutta täällähän on hyvin sellainen kulttuuri, kuulee usein sanottavan, että jos ei alkoholilla saa päätänsä sekaisin, niin ei sitä tarvitse ottaa mitään. Se alkoholin sellainen glorifikointi, ja tietysti kun sitä käytetään niin paljon maailmalla ja sitä saa joka paikasta, niin se on hurjaa, koska jos nyt keksittäisiin alkoholi pillerimuodossa, niin sehän olisi tyyliin peukkuhuumekamaa, koska siinä on, niin kuin tässä ollaan käyty läpi sunkin elämää, että se on melko sekavan kuulosta. On ja sitten siinä on tietysti se hyväksyttävyys, kun mennään jo niin kuin tuhansia vuosia taaksepäin ja kaikki tämä, niin kuin, että entsyymit alkoholin poltolle, että se menee sen niin kuin apinoiden ajalle ja päihtymistunteena dopamiini niin kuin on evoluution kannalta täysin keskeistä, koska jos me ei päihdyttäisi syömisestä ja lisääntymisestä, niin tämä homma niin kuin katkeaisi aika nopeasti. Ja sitten on meillä on tämä dopamiinihäiriö. Mutta alkoholin niin vasta, oliko se nyt niin 15 niin päihdekuolemasta, niin 14 ekaa on niin viina. Ja jos katsotaan paljon esimerkiksi peukku saa aikaan lööppejä, niin joka on niin näin pieni osa, niin Suomessa on poikkeuksellinen absurdi tapa myöskin kaikki uutisointi alkoholin ympärillä
tai ei kaikki, mutta hyvin paljon sitä on sitä glorifikaatio, sankaritarinoita ja muita. Ja sitten me kytketään alkoholia, alkoholin käyttö, ja me niin kuin tavallaan ei irroteta lainkaan sitä niin kuin sairauskäsitettä tai yhdistetä sitä sinne niin, että Suomessa, ja mä kävin aikoinaan tämmöisen historioitsijan luennolla, joka kertoo, että mistä tämä tulee. Meillä on hyvin pitkälle menevä kulttuuri siitä, että kun sä oot tehnyt duunisi hyvin, niin sut palkitaan paloviinalla. Ja sä saat pullaan ja sä vedät perseet. Mutta jos sä et selviydy siitä takaisin töihin, niin sä oot luopio, eli syntinen. Ja tämä elää edelleenkin. Tämä elää kaikessa meidän uutisoinnissa. Ei puhuta hirveästi politiikkaa, mutta aloitetaan vaikka tuosta laulaja Sillanpää. Niin, kun hän käytti metamfetamiinia, niin THL:n professori puhuu Hesarissa siitä, että hänellä on hirveän raskas työ. Eli hän ei ehkä ihan piristy kofeiinilla. What the fuck? Ja sitten meidän entinen pääministeri, joka on niin kuin aina semmoinen red flagi, en ota puheeksi sitä, että onko haasteita vai eikö, mutta kun siellä oli tätä jauhojengin juttua ja päihteen käyttöön, niin heti tulee kaikki lehdet kirjoittamaan, että kuinka paljon hänellä on töitä ja kuinka raskas työ hänellä on. Sama koski Mika Lintilää. Mä uskallan sanoa entisestä pääministerissä, että kuva, missä hän on polvillaan kohti kameraa, niin sitten leuan asennosta näkee, että on vedetty jotain jauhoa nenää. Joo, sen verran mäkin olen jauhoja nenään vetänyt, että mä tiedän, mitä siinä tapahtuu. Joo, se ei tule viinasta. Mä sen verran näkyvä tuolla niin kuin päihdepuolella. Mä kirjoitin yhden blogin aiheesta ja siitä tuli Suomen suurin uutinen siinä päivänä, että se levisi niin kuin kaikkialle. Mulla on totta kai oma mielipide asioista myöskin hänen kohdallaan. Mutta sitten jos katsotaan, enemmän niin kuin uutisointi, minkä arvon nämä asiat saa. Mika Lintilä, entinen puolustusministeri, siellä on heti niin kuin puolueen puheenjohtaja kertomassa, kuinka hän hoitaa työnsä hyvin. Ja ehkä niin kuin paras tämmöinen niin kuin simultaanitapahtuma oli Kaiusniemi, tuon Helsingin Sanomien päätoimittaja, ajoi 1,7 promilleen parkkihallissa aamulla pikkujouluaikaan, törmäsi, se on ykkösellä päihdediagnoosi, niin Suomessa 14 pääkirjoitusta seuraavana päivänä kertoo, kuinka hyvä ja mukava tyyppi hän on. Samaan aikaan Ruotsissa ja tunnettu kuntapoliitikko myöskin 1,7 jää kiinni. 2 pääkirjoitusta, jossa toivotaan, että hän saa apua sairauteensa. Tämä on sairaus. Tämä ei ole mikään valinta. Jos meidän pääministerillä on päihderiippuvuus, niin se on silloin hänellä sairaus. Hän on alkoholistin lapsi. Se täytyy muistaa. Siinä on 6-9 kertaa. Korjaan. Just niin, entisen pääministerin. Kaikkiaan on entisiä jossain vaiheessa. Mutta nimenomaan mä lähestyn tätä tavallaan sen sairauskäsityksen kautta itse, mutta me kytketään tähän niin kuin työntekoon se. Ja silloin me päihderiippuvaiset itse myöskin uskotaan siihen, kun mä olen tienannut niin kuin hirveitä summia isojen yhtiöiden johtajana suurilla vastuilla. Mä en voi olla ongelmainen, koska mä kykenen kaikkeen tähän. Ja mä muistan, kun mä oon tullut kaapista ulos, ja nyt mä kaapista ollut mun päihderiippuvuuden kanssa, kun tämäkin termi on joskus johtanut siihen, että mua on luultu, että mä oon homoseksuaali, mitä kaikille katsojille mä olen sinkku. Mainos. Mutta että mä saan ihan hirveästi deittipyyntöjä miehiltä. No joo, se on oikeasti ihan totta, ehkä mun käsikieli ja tämä suomenruotsalaisuus tässä niin kuin vaikuttaa siihen. Mutta kun mä oon tullut ulos siitä ja kertonut niin kuin ekaa kertaa, että mä olin kristeri ja alkoholisti, sitten tuli niin kuin semmoinen some-ilmiö, koska mun CV on semmoinen, ja mä sain tosi paljon viestiä, että et sä voi olla. Mä otan, kysykää mun eksiltä. Et ne on nähnyt sen homman, niin kuin, että ikään kuin CV jollain tavalla niin kuin kertoisi siitä. Ja tänä päivänä mä oon nähnyt niin paljon, mä oon auttanut niin monia ihmisiä, niin kun se ei näy päälle. Se ei näy millään tavalla. Siellä 4 seinän sisällä on niin kuin todella surullisia tarinoita. Tästä päästään siihen, että mä haluan vielä nostaa tuohon pari esimerkkiä. Mä lähetin itse asiassa X:ssä, kun mä aloin ymmärtää päihdehäiriöä
mielestäni melko korkealla tasolla, niin mä lähetin muun muassa viestin Tapio Suomiselle, mutta hän ei ikinä sitä lukenut. Mä kerroin hänelle suoraan, että on varmaan kaksisuuntainenkin, mutta päihdehäiriö, mä luulen, että hän kuoli. Se on mun mielipide ja mä koitin siitä hänelle kertoa. En tiedä. Ja toinen esimerkki on Jere Karalahti, ketä on tällä hetkellä vankilassa. Siitä päästään siihen, että Jere, ketä oli NHL:ssä pelaamassa ja on samaan aikaan koomassa, letkuissa päihteiden käytön takia, niin varmasti sulla on ongelma silloin. Sellaista ei tapahdu, ei sairastavalle ihmiselle. Niin, kukaan ihminen ei juo itseänsä tai vedä itseänsä teholle. Niin, sitten tullaan siihen, että Jere on Suomessa ja lääkäri sanoo Jerelle, että kyllä sä voit vähän punaviiniä ottaa. Mä sanoin silloin kavereille, että se on alle 2 vuotta, niin Jere on avioero. No meni varmaan vuosi ja nyt Jere on sitten vangittuna. Minkä takia täällä Suomessa, varsinkin julkisella puolella, ei täällä lääkärit edes ymmärrä tätä päihdehäiriöä? Kummatkin esimerkit tunnen oikein hyvin ja läheltä. Ja ensimmäinen mainitsemassa Tapsa olen yrittänyt auttaa vuosia. Meillä on ollut taas dialogi hänen kanssaan. En tietysti voi kertoa siitä, mitä mä hänen kanssaan keskustellut, mutta olen tosiaan yrittänyt auttaa ja mulla on ihan sama jäskyys siellä pahasti alkoholismiongelma ja voi olla sitten siitä johtuvia muita seuraamuksia. Mutta tähän liittyy myöskin aina tähän ongelmaan se, että on mahdollistajat ympärillä. Suomi jopa kirjoitti kirjan aiheesta, että miten hänet on ymmärretty väärin, joka on ja siinä vaiheessa, kun aamu-uutiset kutsuu puhumaan ja kertomaan siitä kirjautusta, joka päihderiippuvaisen uhriutumisen ihan tiedätkö, potenssi 500, niin sekin tekee aikamoisen karhunpalveluksen. Minkä takia meillä on? Sen takia, että meillä ei kouluteta riippuvuuksista käytännössä lainkaan. Suomalaisen lääkärin, ja tämä aiheuttaa aina lääkäreille itselleen, niskavillat pystyy monille, koska siellä löytyy vähän semmoista ajattelutapaa, että minä tiedän kaikesta kaiken. Mutta riippuvuuksista ei kouluteta, jolloin siellä on niin paljon semmoista, meillä ei ole, lähdetään jo siitä, että meillä ei ole päihdelääketieteen laitosta Suomessa. Jos sä olet päihdelääkäri, niin sä oot tehnyt töitä katkolla. 2 vuoden sut on akkreditoitu sitten semmoisten toimesta, jotka on tehnyt pitempään siellä duunia. Mä katsoin joskus läpi, että mitä kirjallisuutta niiden täytyy tehdä, tehdäkseen sen tenttiimisen yhdistyksen. Se on päihdelääketieteen yhdistys, joka sitten antaa sulle sen, että sä voit käyttää sitä titteliäs, niin sä luet 50 kirjaa, josta 49 oli eri sisäelin tavallaan vaurioita ja muita, mitä tulee eri päihteistä. 1 kirja koski itse riippuvuutta. Niin meillä hoidetaan seuraamuksia eikä lainkaan kouluteta siihen ymmärtämään, missä tämä on. Ihminen ohjataan työterveyteen siitä, että se on tullut kännissä töihin, koska on hoitoonohjausvelvoite suurimmalla osalla työpaikkoja, tai on tämmöinen päihdeohjelma, niin siinä vaiheessa Jeppe sanoo, että mä en saa unta, koska vaimo jätti, on ahdistaa niin saatanasti, sille kirjoitetaan diapamit. Kun se lääkäri, jos ei ymmärtäisi lainkaan riippuvuutta, sen takia sun muijas jätti, koska sä vedät niin paljon viinaa, että miten me voitaisiin auttaa sua. Että sulla on sairaus. Ja siellä Kantamo, joka tuosta mainittiin alussa, niin Kantamolla on tämmöinen mahtava videosarja, niin yhdessä niistä videosarjoista niin puhuu päihdelääketieteen yhdistyksen puheenjohtaja Johanna Leivo, taitaa olla sukunimi, niin mä muistan vielä, koska mä oon linkannut sitä aika moneen kohtaan, se jossain 10 minuutin jälkeen kohdalla, hän puhuu siitä tilanteesta, että suomalaisten lääkärien osaaminen riippuvuuksista on ihan ala-arvoinen. Ja tämä on, että tavallaan jos ei tiedetä jostain asioista, niin ei kannattaisi myöskään siitä puhuvaa ottaa selvää. Löytyy tiettyjä ammattikuntia, joissa on jonkun verran mun mielestä ylimielisyyttä. Ja mä näen ison eron myöskin nuorempien ja vanhempien lääkärin kohdalla, että nuoremmat ymmärtää riippuvuussairauksia selkeästi paremmin ja inhimillisemmin, mutta sitten on paljon näitä vanhempia, jotka esimerkiksi tämmöinenkin asia, tai mennään psykiatrian puolelle,
psykiatrien tietämys riippuvuussairauksista on aivan poskettoman matala tässä maassa. Ja mä oon itse jopa ohjannut hoitoon psykiatrista väitelleen henkilön, joka sitten raitistuttua, meillä on aivan mahtavaa dialogia, hän on saanut perspektiin tämän, mutta ei se heidän vikansa ole, koska heidät opetetaan, että kaikki asiat korjaantuu napeilla. Siellä on iso lääketeollisuus, joka lobbaa, ohjaa kaikkia koulutusohjelmia ja näin, niin se tilanne on puutteellinen, se on todella huono ja se näyttäytyy meidän tilastoissa. Mennään hetkeksi vertailemaan muita maita Suomeen. Suomi, Ruotsi, Norja, otetaan tästä näin. Ruotsissa kuolee, tai otetaan niin päin, että Suomessa kuolee Ruotsiin alkoholiliitännäisiin sairauksiin 4,5 kertaa enemmän ihmisiä. Ruotsissa dokataan samalla tavalla kuin Suomessa. Päihtymiskeskeisesti viikonloppudokaamista. Norja, 7 kertaa enemmän kuolee suomalaisia. Juodaan samalla tavalla akkurat ja jättebra, mutta siellä hoidetaan sairautta niin, että kun riippuvuus on edennyt, hallinta heikentynyt, niin sä voit vain raitistua. Islanti, joka niin kuin on kaikkein ikään kuin kehittynein näistä maista, Minnesota-hoito tuli sinne ensimmäisenä NATO-joukkojen kautta. Jenkeistä. Ja siellä puututaan tilanteeseen, että kun joku huomaa, että täällä jätkällä lähtee tai muijalla lähtee niin kuin lapasesta, sitten puututaan sairauskäsitteen myönteisesti ja tämä ihminen halutaan raittiiksi. Ei yritetäkään saada sitä niin kuin joksikin keskivertokuluttajaksi. Ruotsissa lopetettiin antabuksen käyttö primäärinä päihdehoidon lääkkeenä 32 vuotta sitten. Sitä kirjoitetaan, kun ihminen on käynyt toipumiskeskeisen hoidon. Mitä tapahtuu Suomessa? Antabus. Aha, okei. Antabuksen läpi juo 80% alkoholisteista. Sen neutralisoidaan kyypakkauksilla. Kaikki densot tietää sen. Niin tämä on niin kuin aivan absurdia. Suomessa myydään kyypakkauksia niin kuin ihan järjettömiä määriä yllätys tammikuussa. Niin tietysti. Tipat on tammikuu. Mutta miksi? Miksi meillä? Mä luulen, mihin se tieto katkee? Mä luulen, että täällä on monta asiaa. Tämä on niin poliittistasoinen ja nyt ei ole mitään tekemistä sen kanssa, että mikä hallitus, mikä koalitio, onko vasemmisto, oikeisto. Tämä tyssää hirveän usein ministeriöihin. Ensinnäkin tämä pitäisi ottaa niin pää ulos perseestä ja myöntää, että me tehdään asioita väärin. Toisekseen meidän pitäisi laskea paljon tämä maksaa. Koska sitä laskelmaa ei voi olla niin, että Suomessa päihdehaitat maassa, jossa kuolee 4,5 kertaa enemmän ihmisiä kuin Ruotsissa, 7 kertaa enemmän kuin Norjassa, maksaa per capita julkisten numeroiden valossa 1/20. Miten se on mahdollista, kun koska täällä meillä lasketaan päihdesairauksien hinnaksi ainoastaan sairaudet terveydenhuollossa ja näin. Ei lasketa menetettyjä verotuloja, ei lasketa lastensuojelua, ei lasketa vankeinhoitoa, ei lasketa sitä, että 87% päivystyskäynneistä liittyy alkoholiin yli 15-vuotiaiden kohdalla. Me katsotaan pois totuudesta. Mulla on tämmöinen ajatuspaja Recovery, joka ylläpitää tämmöinen alkoholismin sivustoa. Niin me tehtiin tosi iso jumppa, kun siellä on 2 kauppatieteilijää, minä ja yksi toinen, ja juteltiin proffien ja muiden kanssa. Ja käytiin lasuun läpi vankeinhoitolaitosta koko järjestelmää, niin me päästiin semmoiseen lukuun, että päihdehaitakustannukset Suomessa on 14,2 miljardia. Suomen virallinen luku on 1,7. Jokainen tajuu tässä maassa, että meillä ei kuole niin kuin, vaan joku 1000 ihmistä alkoholismiin tai alkoholipäihteisiin vuodessa ja että tämä maksaisi 1,7 tai 1,3 jardia. Ja huumeongelmat, se luku, että sen haittakustannus oli joku 280 miljoonaa. Niin joku, joka ymmärtäisi yhtään niin kuin tavallaan numeroiden päälle tajuu, että ei voi olla näin. Me ei siis lasketa. Ja sitten kolmannekseen niin kuin iso ongelma on se, että meillä on niin kuin pelko tehdä semmoista lainsäädäntöä, jolla olisi tavoitteellisuus. Meillä uusittiin päihdehuoltolaki ja sekin huoltolaki
Jesus, niin alkoholismi on ainoa sairaus, tai oikeastaan mulla on ainoana, mä en ole löytänyt toista OECD-maata, jossa ei olisi selkeää lainsäädännöllistä tavoitetta, miten riippuvuussairautta hoidetaan. Meidän ainoa tavoite lainsäädännöllä on ehkäistä huumekuolemia. Ehkäistä kuolemia. No mitäs jos niin kuin diabeteksen kohdalla tai ehkäistään kuolemia, vai mitäs jos me haluttaisiin se ihminen toipumaan? Tämä kuulostaa mun mielestä taas niin typerältä, että mä en niin kuin pysty ymmärtämään, jos se Minnesota-hoitokin on tullut sinne Islantiin. 50-luvulla, se on tullut 50-luvulla sinne ja 50-60-luvulla NATO-joukkojen myötä islantilaiset on tehnyt yliopistotason tutkimusta pitkään. Jokainen sijoitettu rahayksikkö palautuu yhteiskuntaan 16-kertaisena. Ei löydy mitään terveydenhuollon panostusta, joka on yhtä kannattava kuin se, että saadaan päihderiippuvainen toipumaan. Me investoidaan eikä ihmisen koulutukseen kaikkeen, se synnyttää muksut ja muuta, ja sitten se on niin kuin 3-40-vuotiaana pois, ja sieltä jää kaikki verotulot saamatta. Se on aivan idiotia, ja sitten kuitenkin meidän kuntajärjestelmässä, joka on hirveän hajanainen, jokainen katsoo, että hetkinen, tämmöinen hoito maksaa 7 tonnia. Ei, kirjoitetaan antavuus. Se on paljon halvempaa, koska kun ei nähdä sitä investointia, niin se nähdään vain kustannuksena. Joo, mun kaveri naulasi hyvin ton asian, kun joutui pienyrittäjänä sairaslomalle ja rahat on loppu, niin se kirosi, että täällä kuskataan taksilla alkoholista ja hakee viinaa Alkosta ja hänen on niin kuin mahdoton saada nyt yhtään mistään mitään, kun on vähän yrittänyt jotain ja sitten kun miettii sitä, että täällä todellakin kuskataan taksilla jengiä Alkosta hakee viinaa ja se hintalappu sille Minnesota-hoidolle, missä on todella kovat prosentit parantumiselle, niin sitten siitä, niin kuin se, jos sinne saisi 30-vuotiaan, 40-vuotiaan, vielä 50-vuotiaankin raitistumaan ja takaisin työelämään pois siitä taksilla ajelurallista ja sairaalan kuormittamisesta, niin sehän on täysin no-brainer. Se on täysin no-brainer. Ja silti se ei etene mihinkään. Se ei etene ja se on hirveän surullista ja mä oon niin eri hallituskausina nyt, niin kuin nyt 4 eri hallituskautta vai 3 joona aikana mä oon niin yrittänyt itse vaikuttaa tuolla, niin edellisen hallituksen päihdelainsäädännön niin kuin pohjatyössä, niin se oli aivan järkyttävä se ensimmäinen luonnos siitä. Ne joutui jopa siinä kohdin niin kuin perääntymään, koska siellä oli, Suomessa tilanne on riippuvuus niin kuin asioiden hoidon osalta niin kuin hyvässä jamassa. Kaikki muut paitsi seksuaaliset vähemmistöt, etniset vähemmistöt, niin ne tulee kohdata niin kuin päihdehoidossa paremmin. Mutta tämäkin vedettiin semmoisen, niin kuin, siellä ei mainittu sanallakaan sitä, että 75% alkoholismin kuolleista on miehiä. Tämä on pääosin miesten sairaus ja on siellä naisiakin, mutta ja sitten tavallaan tämmöisen niin kuin kaikki vedetään johonkin toksiseen maskuliinisuuteen ja muuhun, niin tämä sairastuu vain enenevässä määrin. Meillä kuolee eniten Euroopassa alle 25-vuotiaita huumekuolemiin, niin mitä me tehdään? Kaikki otsikot, lisätään korvaushoitoa, korvauslääkitystä. Kukaan ei puhu. Ja sitten kun tämä Minnesota-hoito, siis sehän on maailman käytetyin hoitomuoto. Ei se ole mikään suomalainen innovaatio ja muuta. Se on lähtöisin niin kuin 12 askeleen periaatteessa 50-luvun jenkeistä. Onko sulla muistissa tarkempia lukemia siitä, että kuinka moni, ja ylipäätään sekin on harhaluulo ihmisillä, että luullaan, että sinne Minnesota-hoitoon pitäisi mennä omasta tahdosta. Eikö näin? Ja sitten onko sulla tietoa siitä, millaisella prosentilla sieltä raitistuu? On. Mä oon hyvin perehtynyt niin kuin, sekä globaalilla tasolla ja sitten niin kuin tuon Kantamo, joka on ainoa, joka tekee semmoista syväluotavaa tutkimusta sen asian ja niin kuin yliopisto väittelijäkirja. Kaikkia numeroita mä en pysty puhumaan, mutta ja sitten löytyy tämmöinen Heikki Oinas-Kukkosen niin kuin OKL:n, opetustieteiden niin kuin väitöskirja sitten, koska tämä on raitistuminen oppimisprosessi, niin vuodelta, olisiko 14, missä niin kuin käyty läpi myöskin sitä niin kuin raitistumisprosentteja, mutta
se on mun mielestä ei ole niin laadukas väikkäri, koska siellä helposti rinnastetaan vähän vääriä asioita. Mutta karrikoiden voi sanoa, että niistä, jotka tarttuu oven ripaan tuossa hoitomuodossa, niin 2/3 raitistuu, yli 60% maasta riippumatta. Ja mitään kausaliteettia tai korrelaatiota ei ole sen kanssa, miten sinne tullaan. Tullaanko niin kuin poliisi saattuessa, tullaanko vaimon pakottamana vai tullaanko itse polvilleen. Se ei korreloi sen kanssa, että toivutaanko, vaan siellä on muita elementtejä, jotka niin kuin on vaikuttavia tekijöitä. Ja sitten Kantamo julkisti tässä näin puoli vuotta sitten, niin niistä henkilöistä, jotka on käynyt sen niin kuin hoitojakson, eli sen 28 päivää, niin heistä 75% on koko sen sitoutuneita koko avohoitoprosessi 11 kuukautta. Käytännössä siis voidaan sanoa, että laitoshoidon käyneistä 75% on raittiita vuoden kuluttua. Sen pidemmälle ei maailmallakaan mennä, ei kannata, mutta mä voin sanoa sen itse, että hirveän harva sitten relapsaa siinä kohdin, ja vaikka sieltä tulisi retkahdus, niin on jo niin iso ymmärrys asioista, että voi päästä takaisin aika helpollakin sinne ja mitään maailmanlaajuista mittaristoa ei ole olemassa, WHO on kyllä tai kehittää, että niin kuin millä panostuksilla mitäkin saa. Ruotsalaiset on sen tehneet, ne esimerkiksi siellä on, että paljon niin kuin yhdellä kruunulla kuinka monta raitista päivää saa. Tässä on pakko olla jotain korruptioa, koska nämä luvut on näin selkeitä. Eihän tämmöisillä luvuilla pitäisi sen maksusitoumuksen hankkiminen toiselle ihmiselle esimerkiksi, sen pitäisi olla näin. No kun se on se ongelma siinä, että on vähän semmoista, että tämä on sun oma syy tämä sairaus, eli sitten sairauskäsitettä ei hyväksytä. Kantamo tutki sitä myöskin, ja ne kertoo niissä päihdeinfoissaan, että yli 40%, se voi olla, että se oli myöskin 60, mutta sanotaan nyt se pienempi numero, että mä muistan sen väärinpäin, terveydenhuollon ammattilaisista ei tiedä päihderiippuvuuden olevan sairaus. Sulla on koulutus ja sä et tiedä. Eli siellä niin kuin, ja mä saan jatkuvalla syötöllä niin helvetisti palautetta niin kuin katkojen työntekijöistä, miten ala-arvoisesti riippuvaisia kohdellaan. Siis törkeällä tavalla. Se tiedetään, että sote-työntekijöistä noin 20% itse saisi riippuvuusdiagnoosin. Ja sitten kun mennään tuonne päihde- ja mielenterveystyöntekijöihin ja tämmöiseen niin kuin rajumpaan, niin heistä niin kuin jo yli 40% voisi saada ton diagnostiikan. Sen rajumpi tausta sulla on itse, sen varmemmin sä hakeudut semmoisiin duuneihin, joko sä oot helvetin läheisriippuvainen tai sä oot päihderiippuvainen itse. Ja se näyttäytyy siinä työssä valitettavasti. Joo, mä kävin kerran yhtä edesmennyttä kaveria kanssa kummaa katsomassa tuossa katkolla ja hän puhui suurin piirtein 3 sanaa minuuttia ja mä totesin, että mitä nyt se sanoi, että täällä on hyvät lääkkeet. Mä sanoin, no niin näyttää olevan. Yeah. Ja olen kuullut muualtakin, että ei niin sekaisin olla missään kuin siellä. Siellä saadaan voimaa taas jatkaa dokaamista. Katkaisuhoidon tehtävähän ei ole sinänsä, se ei ole päihdehoitoa, vaan se on nimenomaan katkaisuhoitoa, että saadaan putket poikki ja turvallisesti niin kuin ihminen alas. Mutta Suomesta puuttuu täysin se, niin kuin tavallaan ei edes opeteta sitä, että katkaisuhoito ei ole päihde. Suomen kielessä ei ole sanaa rehab. Joo. Se on päihdehoitolaitos ja jokaisen mielikuva hoitolaitoksesta siellä on valkotakkisia tyyppiä, että Minnesota-hoidossa ei ole, no kaikilla täytyy olla kyllä niin kuin sote-pätevyys työntekijöinä, mutta kaikki on raittit alkoholisteja, joka ikinen työntekijä. Mika Arramies taisi sanoa mun mielestä, että julkisella puolella päihdehäiriöistä parantuu 2% ja se on pienempi luku, mitä paranee kotona niin kuin ilman sitä hoitoa. Että se sanoi, että kunnollisesta päihdehoidosta tulee sairaampana takaisin, kun siellä pumpataan suhun eri huumeita. Puhutaan vähän saattohoidosta myöskin ironisesti, ja se oikeastaan mä voin tarkentaa, Aramiehen sanoi, että se on 0-2%. Tämä arvio on tehty vuonna 1993, sen jälkeen
kertaakaan edes arvioitu. Tämä on Järvenpään päihdesairaalan oma arvio, kuinka monen heidän potilaistaan on vuoden kuluttua raittiina, niin 0-2%. Eli me ei tehdä minkäännäköistä seurantaa. No kyllähän tämäkin viittaa siihen, että siellä jotain korruptiota täytyy olla näissä jossain hoitolaitoksissa, kun ei tässä ole mitään tolkkua. Niin. Paljon rahaa pyörii tämän ongelman ympärillä. No kyllä, joo. Ja sitten korvaushoidosta sen verran mä voin siitä sanoa, niin kuin, joka musta on aivan tämmöinen niin kuin ihmisoikeusrikos, niin mitä pitäisi ensin kutsua korvauslääkitykseksi, koska mitään ei saa hoidoksi kutsua, joka ylläpitää itse sairautta. Se, että vaihdetaan yksi huume toiseen, ja kun ollaan tämmöisissä kunnallisissa kilpailutuksissa mukana, KH laitetaan samalle viivalle kuin esimerkiksi Minnesota-hoito, niin että pitää sitoutuneisuus hoitoon pitää olla yhtä korkea, joku 85% vai mikä numero ne sinne asettaa, niin mitäs luulet, että kumpaan semmoinen paikka, mistä sä saat huumeita tai semmoinen, josta sut ajetaan huumeet veke, niin tämä kuvastaa, että meidän niin kuin tavallaan nämä sote-piirit, että ne laittaisi samalle viivalle nämä täyden ymmärtämättömyyden sairauden luonteesta, totaalisen ymmärtämättömyyden. Ja nyt nämä niin kuin palveluntarjoajat, jotka sitä korvauslääkitystä tarjoaa, niin ne saa rahaa siitä, kuinka pitkän aikaa. Ne saa jokaiselta kuukaudelta, kun Heikki heroinisti käy siellä ottamassa Subutexia tai jotain muuta pitkäkestoista korvauslääkitystä itsellensä, niin niitä kompensoidaan rahallisesti. Nyt mä olen tosiaan ollut, me ei ole päästy vielä sinne mun pankkiiri huippuvuosiin, mutta mä olen ollut 3 ison pankkiliikkeen toimitusjohtaja. Aivan taivaallista on saada semmoinen addiktioihin perustuva rahan lähde, joka maksaa mulle kassavirtaa joka saatanan kuukausi. Valtio maksaa sen, kun Jeppe käy täällä. No mitäs mä sanon siitä? Yksi ihminen kaivautui tosi syvälle tähän, löysi yhden yhtiön, että sai 550 € joka kuukausi, kun Jeppe sitoutui tähän korvauslääkitykseen. Ja keskimääräinen korvaushoito-lääkitysaika on yli 4 vuotta, 4,5 vuotta, eli siinä on 26-27 tonnia saadaan jokaisesta, joka käy nykyisin kerran kuussa tai kerran 3 viikossa. Sehän on ihan jäätävää bisnestä. No ja sitten voidaan miettiä, mutta tähän liittyy korvaushoitoon ja sitten toisaalta niin kun nämä on niin tuloksellisia nämä Minnesota-hoidot, ne ei yhtäkään suomalaista yksityistä suurta terveydenhuoltopalvelutoimijaa kiinnosta semmoinen, että 7 tonnia kertaheitolla joku on raitis. Kyllä siinä halutaan lääkäreitä, labraa, seurantaa, pillereitä, nappeja, kaikkia, millä voidaan tehdä lisätienestiä. Samahan se on masennuksessakin, että Suomessa sä meet tonne ja sanot, että mua masentaa, niin sä saat sieltä ensimmäisellä käyntikerralla pussillisen lääkkeitä. Joo. Kaiken näköistä kivaa on. Siellä on amfetamiinipohjasta ja siellä Kyllä. on SSRI-lääkettä ja kokeile noita ristiin rastiin himassa, niin kyllä siitä helpottaa. Joo. Tämmöistä tämä on. No, mä oon edelleen hämmentynyt tästä touhusta, noin luvut oli niin rajoja. Mä en ole edes ymmärtänyt. Siinä puhutaan siis oikeasti miljardeja niin kuin luokasta Suomessa, jos niin kuin alettaisiin tekemään asioita edes vähän sinne päin. Säästöpotentiaali on valtava. Aivan järjetön. Et maassa, joka niin kuin täysin. Mutta siis meillä on pitkä historia jo me ollaan saatu noottipervetiinin käytöstä, kun saksalaiset jotka niin kuin huumasi täysin armeijansa toisessa maailmansodassa, natsit, ne alkoi niin kuin himmaamaan sitä, minne ne dumppasi tavunsa, tänne näin. Kyllä meillä on pitkä historia tässä. Joo, Suomi taisi olla viimeinen maa, mikä suostui pistää heroiinin kielletty niin kuin me saatiin notifikaatti 50-luvulla siitä, YK on käsitellyt ja aikalaishistoriat. Siellä löytyy paljon hauskia kertomuksia, kun mummot on tullut apteekkiin karjuun niin huutamaan, että kun tätä hyvää yskänlääkettä ei enää saa. Mullakin on, niin kuin meidän mökillä on semmoinen yskänlääkepullo, missä niin kuin lukee heroin joku, mikä... Hotapulveri taisi olla. Joo.
Joo, saksalaiset oli kovia sotiin, ne siellä hyökkäsi Ranskassakin 3 päivää putkeen ja huusi vaan ilman paitaa johtajat tankeista ja ranskalaiset viinipäittensä siellä katsoi, että ei noi on täysin sairaita äijiä. Hitleri, siitä on joku, en muista nimeä, mutta Hitlerin tabut on loistava kirja. Niin, se juuri, se on hyvin tarkkaan. Se lääkäri, Hitleri kokeili kaikki lääkkeet itse ja siitä on hyvin tarkka kirjanpito, että mitä se on vetänyt. Se on aika rajua, miten niin kuin toinen maailmansotakin ja myöskin suomalaiset sotilaat, että kyllä se niin kuin, tavallaan meillä on tosi semmoinen myönteinen suhtautuminen päihteisiin, mutta negatiivinen suhtautuminen riippuvuuksiin. Ja sen takia niin kuin, tavallaan sitä riippuvuutta ei haluta sairautena. Kantama teki 2018 ison kyselytutkimuksen, 1000 ihmistä haastateltiin, niin ensisijaisesti 1% ajatteli riippuvuutta sairautena. Se on varmaan mä asun 200 metriä päärautatieasemalta itse. Jos mä menisin ja kadulle kysyä, että miltä näyttää alkoholisesti, mistä mä löydän semmoisen, niin kaikki osoittaisi, että Stacella. Ja sitten mä sanoisin, että täältä se näyttää. Joo. Ei. Niin, Tämä on juurikin se, että alkoholistiin suurin osa ihmisistä luulee, että alkoholisti on se rapajuoppo. Ja alkoholismilla on monet kasvot. Alkoholismin tavalliset kasvot. Just niin. Se on hyvä Facebook-ryhmän nimi, kannattaa sinne liittyä. Edetään sun elämässä sitten sinne huippuvuosiin, kun käyttö alkaa olemaan kumminkin jo sanalla sanoen kovaa. Joo, no tässä niin kuin, no huippuvuosi, mä olen alkanut työelämän ulkopuolella. Rahallisia huippuvuosia. Joo, rahaa on ja aikaa on ja tässä mä oon Espanjassa, tosiaan toi on syntynyt toi numero 2 ja kännissä tässäkin kuvassa me ollaan vuokrattu tuommoinen 904 talo sieltä ja pidettiin vähän hauskaa ja tämä on hirveän suloinen kuva. Mä oon iloinen, että tämä on otettu, mutta muistanko mä hirveästi kuvanottohetkestä mitään, niin en. Tuolla mä polskuttelin tuolla uima-altaalla päivät pitkät ja sitten välillä on jotain semmoisia niin raittiita päiviä siellä tai juomattomia päiviä, kun mennään jonnekin tekemään jotain. No tästä kuvasta mäkin huomaan kyllä sun selvän päihtymyksen. Joo. Ja sitten tavallaan multa lähti se viimeinen käsijarru pois, nimenomaisesti se niin kuin työelämä, jolloin mä ylläpidän vaan tietyn sortin kulissia, että mä ikään kuin olisin konsultti tai jotain. En mä niin varakas ole, että mä pystyisin niin kuin työtä olla tekemättä. Mulla oli tuossa niin kuin parikin oikeusprosessia meneillään jo aikaisempia työnantajia kohtaan, jotka sitten niin kuin realisoitu myöhemmin, mutta siis oli sen verran niin kuin mahdollista, että en mä 7 vuoteen saanut ensimmäistäkään palkkatilinauhaa ja pystyin matkustamaan. Ja tein sitä aika paljon. Tämä numero 2 tosiaan me oltiin, jonka ristiäisetkin oli tuossa kuvassa, niin me reissattiin aika paljon. Siellä oli paljon muitakin ongelmia kuin mun juominen, mutta mun juominen oli myöskin yksi selkeä niin kuin haaste siinä niin. Ja se on varmaan semmoinen indikaattori helposti niille muillekin ongelmille, että se niin kuin kytee siinä rinnalla koko ajan. Joo, kyllä kytee ja sitten se on myöskin se, että mä oon hyvin läheisriippuvainen, niin samaan aikaan mä viehätyn ihmisiin, jotka ei mulle sovi ollenkaan. Ja että ei ole ollenkaan ollut kyvykkyyttä nähdä niitä asioita, vaan takertunut täysin kiinni. Niin kuin, jos ei ensimmäisen lapsen äitiä mä kosin niin kuin 2 kuukauden päästä, niin tässä oli jo lyhyempi aika ja viimeisen kohdalla kosinta oli viikko, pari, jotain tämmöistä. Ja häihinkin, naimisiinkin mentiin jo niin kuin kuukausien päästä, että se on se yksin jäämisen pelko, tunne niin kuin on niin valtava. Mutta tämän äidin kanssa me oltiin siis, kun me ei olla yhdessä enää,
kun me ollaan tuolla reissussa. Mutta me vietettiin kuitenkin aikaa yhdessä, koska mä halusin olla lapseni kanssa ja tietysti niin kun siellä on iso Veikka myöskin, niin muodostaa sen suhteen sinne. Niin. Samuli Edelmanin kirjassa kerrottiin kanssa, että alkoholistit on joukko rakastujia. Ja mä huomasin itse avioeron jälkeen yksin kotona siinä, kun itkeskeli pahaa olonsa, niin aina silloin tällöin join 3-4 kaljaa. Ja kun mä join ne 3-4 kaljaa, no poltin myös marihuana savukkeen, mutta kun mä join ne 3-4 kaljaa, niin mä huomasin, että jos mä tein sen perjantaina, niin mä vielä keskiviikkona olin Tinderissä. Sitten seuraava, niin kuin, yli viikon päästä siitä mä vasta niin kuin tajusin, että mitä mä teen jossain Tinderissä, että niin kuin, ei tässä ole niin kuin mitään järkeä. Se toistui jonkun 2-3 kertaa, sitten mä totesin, että toi viina täytyy jättää pois. Että semmoinen niin pienikin määrä vaikutti mun ajatuksiin 4, 5, 6 päiväksi. Että mä oon jossain Tinderissä, vaikka mä oon juuri eronnut niin kuin todella kivuliaasti ja ei mulla ole mitään asiaa Tinderiin. Se huomiohaku ja se niin kuin yksin jäämisen pelko, niin kuin mäkin olen aivan niin kuin maanisesti mennyt seuraavasta seuraavaan. Ja mä en tiedä, mikäköhän tässä on nyt seuraava vaihe, koska tässä vaiheessa mä siis olen jo tavannut mun 3. lapsen äidin, kun me ollaan tuolla joka on tässä siis. Ja tuossa me ollaan synnärillä kakkoslapsen kohdalla tosiaan, niin kun heivattiin ulos sieltä sairaalasta, kun tulin sinne niin päihtyneenä seuraavana päivänä, kun en saanut jäädä yötä, niin 3. kohdalla, niin mun piti mennä kotiin hoitaa muita lapsia yöksi. Ja niin kuin mä meninkin, mä saan lapset nukkumaan. Muistan, kun mä menin parvekkeelle ja käärin sitten jointin siellä, koska mä en halunnut juoda, koska se lähti lapasesta tämmöisen niin kuin terveystuotteen, vähän rentoutua. Kyllä päihderiippuunsa vähän rentoutua. No sitten kun mä tuun takaisin tonne sairaalaan sitten, mä tuun lasten kanssa sinne niin, ja ne saa tutustua sitten pikkuveljeen, joka vasta syntynyt ja sitten mun vaimo katsoo mua silmiin, niin kuin, että mitä sä oot vetänyt? Sitten, en mä juonut mitään, että poltin jointin. Ja hän tulee tosi vihaiseksi ja mä pidin häntä aivan hulluna. Että miten se voi tulla vihaseksi? No ehkä kun sä oot niiden lasten kanssa kotona, no eihän pilvi millään tavalla heikennä mun kykyä olla lasten kanssa kotona. Et se on täysin harhainen se ajatus. Ja tässä mä siis mä en ole humalassa, mutta mulla on kyllä aika isot pupillit. Ja kuvaavaa myöskin, että sen jointin tai sen purkin, itse asiassa toi sairaala on mun hyvä ystävä, joka halusi onnitella mua. Ja hän siis ei ole päihderiippuvainen, mutta hän ei tiennyt kuinka paha ongelma mulla on. Ja hän rehellisesti ajatteli, no monta kertaa sanoi, että vitsi, hän on pahoillaan siitä. Mä sinä olet pahoilla. Itse mä oon oikeasti sen jointin siellä käärinyt itse. Mutta tämmöinen, ja muistaakseni tämä alkuperäinen Facebook-postaus tästä näin, että tuoreet onnelliset vanhemmat, täällä oli joku 550 tykkäystä. Jos mä olisin kertonut tuohon, että mä oon pilvi THC:ssä tuossa noin, että just viime yönä vähän valvottanut, niin ei olisi tullut, ei olisi meikannut senssiä. Joo, huumeet tuntuu olevan aika kova tabu edelleen Suomessa, että pilvikin alkaa olemaan nyt muualla maailmalla isossa osassa jo amerikkavetoisesti laillista. Tiedä sitten siitä, onko se hyvä vai huono juttu. Miedompi päihde se on joka tapauksessa kuin alkoholi, se on selvä kaikilla mittareilla mitattuna, mutta ei sekään lasten kanssa olemiseen sovellu. Ei. No se ei aiheuta mitään niin kuin väkivaltaisia tappoja tai muita niin kuin viina. Ja oli aika iso yllätys, kun viimeksi kun kävin Nykissä, niin korona-aikaan niin kannabis oli laillistettu siellä, Kyllä se tuntui musta pahalta, että jokaisessa kadun kulmassa niin kuin oli suunnilleen niin kuin kauppa ja se oli kaupallistettu. Kyllä ne osaa kaupallistamisen siinä kaupungissa ja siinä maassa, niin oli kaiken maailman eri
tämä on tämmöiseen fiilikseen, tämä on tämmöiseen fiilikseen, niin kuin 20 eri niin kuin ikään kuin variaatiota. Se on ihan sama kuin, tiskiaine tai pesuaine, sama niin kuin perusjuttu. Siellä on ihan sama kuin viinan kanssa, se on H2OH5, joka siellä vaikuttaa piste. Ja joku sanoi, että joku ei mulle sovinut, mutta se edelleenkin se alkoholimolekyyli on ihan samanlainen ja vaikuttaa ihmisen aivoon. Ja sitten kun mä menin juttelemaan sinne kauppaan, että kun mä oon Euroopasta, että me voidaan laittaa tätä vauvan ruokaan sisään sulle tai mihin tahansa, että sä voit viedä sinne. Niin, että jos sä meet muslimimaihin, niin meillä on niin kuin tosi hyvät tavat piilottaa tämä. Just, eli se kaupallisuus tulee. Kaikki, joka on addiktoivaa, niin myy. Toi pilvi ei ole niin kuin kemiallisesti niin läheskään koukuttava, että se on jopa kofeiinia vähemmän koukuttava kemiallisesti, mutta se on taas psykologinen koukuttavuus on kova, koska siinä nimenomaan paetaan sitä omaa tunneskaalaa, stressiä tai jotain muuta tilaa. Joo, ja pilvikin on. Nixoni kielsi aikoinaan marihuonan, että saatiin hipikki hiljaiseksi, että päästiin sotiin rauhassa. Niin. Silloin oli marihuonassa muistaakseni 1-2% THC, eli tätä huumaavaa ainetta. Joo. Nykypäivänä ne luvut alkaa olemaan 20-40%, koska se on ollut huume, niin sitä on pitänyt saada tiiviimpään muotoon. Joo, ja se on aivan eri tuote, että tämä nykyinen marihuona alkaa olla niin kuin tommoinen jopa niin kuin synteettinen huume periaatteessa verrattuna siihen. Mä oon meinannut kuolla sätkään. Niin vahvoin ne voi olla, että se niin kuin lamaannuttaa. Ja sitten itse asiassa diabeetikolle ne on hengenvaarallisia, koska se heittää verensokerin aivan häränpyllyyn. Mutta joo, tuossa no sitten tavallaan niin kuin etenee, me saadaan niin kuin tämä lapsi ja sitten mun puolisoni kanssa me lähdetään, tässä on lapsi on niin kuin kuukauden ikäinen, niin me lähdetään ensimmäisen ulkomaan matkalle. Tässä mä olen humalassa. Tässä se näkyy kyllä ihan selkeästi, että huhtikuussa ei ole noin punainen naama, että ei ole naama kärtsännyt. Ja sama vähän tommoinen väkinäinen. Niin on, semmoinen väkinäinen tyhjä katse, mutta ei se poista sitä, että kyllä mä olisin niin kuin, hirveän niin kuin onnellinen lapsen saannista ja näin. Ja aika nopeasti sitten tämän jälkeen kun tuo lapsi on ollut 0 vuoden ikäinen, niin mä oon mennyt päihdehoitoon. Elikkä sinä menit? Minä menin, minut pakotettiin. Kerro se. Mulla oli pitkä, monen kuukauden päihteetön jakso, kun hän oli raskaana. Ja sitten lapsen syntymän yhteydessä sitten sit vähän lähti. Ja se lähti niinku ihan sokka irti. Ja me oltiin jo niinku vuotta aikaisemmin puhuttu, että nyt tämän täytyy loppua. Ja mä kävin hypnoositerapiassa ja mä kävin juttelemassa eri niinku NLP-valmentajien kanssa. Ja kävikö tässä sama, mikä ilmeisesti käy monille tipattoman tammikuun pitäjille, että sitten vedetään helmikuuna? Takaisin kaikki, kyllä. Se tapahtui mullakin. Mutta tässä on semmoinen muutos, että näistä Facebook-jutuista mun vaimoni ei sitten enää tykkääkään. Ja hän alkoi muuttaa omaa toimintaansa. Hyvä vaimo. Kyllä, siis ja siihen mä niin kuin itse reagoin, että vittu, että tässä mä teen asioita ja sä et tykkääkään enää musta. Koska hän alkoi niin kuin tavallaan työstämään omaa sitä läheisriippuvuuttaan. Ja lopuksi hän teki niin karmean asian, että hän alkoi kertoa kavereillensa, että hän on alkoholistin kanssa yhdessä. Sen lisäksi hän kutsui jopa ihmisiä kylään lounaalle. Mä muistan kerran, kun mä oon tullut makkarista ulos, aivan kanttuvei. Ja siellä on jotain niin kuin sen kollega, joku sukulainen, serkku on siellä, ne syö lounasta ja iloisesti on. Ja mä oon niin kuin, menen takaisin sinne makkariin. Mä oon vihainen kuin ampea, että mitä vittua toi ämmä tekee. Ja se on aivan loistavia keinoja. Hän kaatoi kulissit. Joo. Ja alkoi tekemään omia juttujaan. Mä en muista, mikä tuosta oli seuraavana sitten. On tämmöisiä, tämä on ihan hemmetin hauska.
2 vuorokauden paaston jälkeen, edeltävät päivätykset, mulla on ihan karmea vatsatauti ja sitten, että tulee niin kuin about kaikista ulos. Kuitenkin vatsatauti on ohi, niin mä ajan 1,5 tuntia Haminan autogrillillä Helsingistä syödäkseni Suomen suurimmat makkarat, perunat, niin on nyt aivan absurdia. Ei, itsellä oli joskus ruokamyrkytys. Niin ei todellakaan, mutta sä et koskekaan mikään majoneesi muu. Nyt tämähän niin tavallaan huutaa krapulaa kaikkiin suuntiin. Ja tuossa mä oon niin hirveän iloinen, että elämä taas voittaa. Voitte kuvitella tuon safkan niin jälkeen, niin sitten päästään iltaan, niin korkki aukesi. Nämä on ihania muistoja, kun nämä niin tulkitsevat sen riippuvuuden niin näkökulmasta. Mutta tosiaan mun puolisoni alkoi niin laittaa niitä rajoja mulle ja tässä on niin kuin, kesä ennen kuin mä oon mennyt päihdehoitoon, niin tämä on juhannusaatto, lippu salkoon. Mä oon hirveässä humalassa, mutta tuossa me lauletaan niin kuin patriottisesti maamme laulua ja isänmaallisuus ja kaikki nämä elementit alkaa sitten tulla tuohon niin kuin riippuvuuteen siellä mun poika on varmaan vähän hämillä, että no se on niin pieni vielä, että se ei niin kuin häpeä suoranaisesti isänsä, mutta tuli näitä, mutta sitten se niin kuin eteni semmoiseen pisteeseen, että mun vaimo laittoi ultimaattumin, että vuodenvaihteen jälkeen sä et enää juo. Ja okei, mä en enää juo. Ja nyt oliko tässä niin kuin, että hän lähtee menemään joo, vai? hän lähtee menemään. Niin. Hän ottaa susta eron. Ja sitten tuli se tammikuu ja 2 viikkoa mä pysyin juomatta, kunnes sokka lähti irti. Ja sen jälkeen on aivan jääkylmä. No sitten mä laitan kaasua pohjaan, mitä tehdään. Mä ostan reissu Afrikkaan, mennään hiihtolomaan sinne, niin all inclusive hotelliin. Ja mä vannotin, että minä en siellä juo, en tietystikään. Ja no se ei mennyt ihan niin. Ja mut katosi muutama vuorokausi siltä reissulta. Mä luulin, että mä olin juonut vain yhden illan. Hän kertoi sitten myöhemmin, että mulla niin kuin 2 päivää mä olin niin kuin täysin tavoittamattomissa. Ja on jotain videoa. Niin kuin deliriumissa vai? Joo. Mä oon siellä, niin kuin hänellä on video siitä, kun vauva niin kuin kiipee mun selän päällä ja mä makaan vaan siinä niin kuin aivan tajuttomana. Ja mä menin ottaa sen yhden gin tonicin. Ja se niin kuin, silloin hän oli niin kuin täysin kylmä ja mä muistan, että siellä reissulla hän on yksi tavoite vaan, me keskustellaan sun alkoholismista tällä matkalla. Ja mä en nyt liittänyt tähän niin kuin kuvia siitä lomamatkasta, koska siellä on niin kuin bikinikuvia meistä ja näin, mutta me mentiin kävelylle ja mä yritin väistellä sitä kaikin tavoin. Niin kuin hän oli pyytänyt mua semmoiselle kävelylle jo vuoden. Että koska me kuhtaan ja mä väistelin ja sitten mä olin Afrikassa Kap Verden saarella, mä en pääse enää mihinkään pakoon. Niin no sitten juteltiin ja sitten hän sanoi, että on ohi. Ja me tullaan sitten takaisin Suomeen ja hän on niin kuin aivan paniikissa pienen vauvan kanssa, mitä helvettiä pitäisi tehdä. Ja sitten hän sattuu, niin kuin hän googlaa, soittaa tämmöiseen niin kuin Minnesota-hoitoon laitokseen ja heillä oli infotilaisuus, sattuu olemaan sitten niin kuin seuraavana päivänä. Sitten yritä saada ukkos kuuntelemaan semmoinen ja mun sattui sitten olemaan krapulapäivä, jolloin mä oon hyvin nöyrä. Ja hän tuli siihen, että nyt hän lähtee kuuntelemaan tämmöistä päihdeinfoa, mä toivon, että sä tulet mukaan. Ja silloin hän on sanonut jo sen, että hän ottaa eron. Ja mähän totta kai mä tuun kulta. Ja mä menin kuuntelemaan. Tässä kohtia niin kuin sulla rakkaus kuitenkin häneen niin kuin on totta kai mä en halua jäädä yksin. Kovalla tasolla. Joo, olisiko ollut niin, että aikaisemmissa suhteissa saisit sanonut, että suksikaa vittua olisin, koska mun lompakon kantokykyä tuossa ei enää ollut olemassa. Okay. Mä olen aivan persaukinen. Okay. Mä elän niin kuin täysin toisen armoilla. Mulla ei ole hirveästi vaihtoehtoja. Että nopeasti sieltä tullaan myöskin alas. Niin hän sai mut kuuntele sen infon ja se oli hyvin niin kuin tajunnan räjäyttävä mulle. Mä olin ihan varma, että joku on vakoillut mun elämääni, että kun se kaveri, joka oli raitis alkoholisti, kertoi itsestään, se oli ihan sama juttu kuin mulla. Ja sitten kun me ajettiin pois sieltä, mä muistan, kun mun puolisoni kysyi, tässä niin kuin jaettiin tämä riippuvuus
siellä infossa oli niin kuin varhainen, keski- ja myöhäinen vaihe, ja nekin oli jaettu 3 niin kuin osaan ne vaiheet, että mitä siellä tapahtuu tämmöisen Jellinekin kaavion mukaisesti. Ja vaimo kysyi sitten, että missä vaiheessa sä oot itse omasta mielestä. Niin mä olin siinä varhaisen vaiheen ehkä keskellä about. Omasta mielestäni, joo. Ja sitten sano vaan, että sä lähdet muuten tuonne hoitoon. Anteeksi, että keskeytän, missä vaiheessa tälleen jälkikäteen. Joo, mä kerron, mä pääsen siihen, koska tämä on ihan hauska. Ei kestäisi kuukauttakaan, kun sieltä tulee toinen vastaus. Niin sitten hän vaan totesi, että anna päivämäärä, koska sä menet hoitoon. Ja että sulla on valinta, että sä et ole valinnut sun sairauttasi, mutta jos sä et valitse niin kuin avun vastaanottamista, niin silloin niin kuin ovi hänen sydämessä sulkeutuu ja sä tapaat lapsia ainoastaan valvotusti. Että sulle ei ole mitään asiaa, niin kuin sä et pysty kantaa vanhemmuuden. Se oli tapahtunut muutamia totaalisia katastrofeja mun kanssa, niin kuin lapsenhoitovastuita, tämmöisiä, jotka oli jäänyt täysin, mutta jätettiin pienen vauvan kanssa. Saiko sun vaimo jostain neuvoja, kuinka kannattaa toimia? Hän oli soittanut Minnesota-hoitolaitokseen ja sai sieltä sen neuvot. Ja saman niin kuin tavallaan, mitä mä oon tehnyt sit työkseni myöskin, että niin kuin neuvonut jengiä. Katsojille tiedoksi, että Minnesota-laitoksissa on kaikki työntekijät ilmeisesti raittiita päihdehäiriöisiin. Kyllä. Ja he kertovat, miten toimii. Ja mulla olisi monta vuotta itselleni vastaanottoa. Mä oon auttanut tuhansia läheisiä, että miten ne saa jeppensä hoitoon. Hoitoa on, mutta kun ei saa sinne, että mitä pitää tehdä, jotta ne saa. Ja tämä on hyvä esimerkki siitä, mitä sun vaimo teki sulle. Juuri näin. Ja mä oon ollut monessa telkkariohjelmassa ja muissakin kertomassa tästä samasta, ihan vaan tästä yksittäisestä aiheesta niin kuin tunnin verran, että miten toimia. No sitten hän oli niin kuin todella vittumainen akka. Ja oli, että mikä päivämäärä, mikä se päivä, sanoinko, mä luistin siitä, että päivämäärä, sä et niin kuin tavallaan, anna kotia vain sun, että niin kuin päivämäärä. Ja sitten mä sanoin, 23.3. Ja joka on siis se päivä, kun mä oon mennyt sinne hoitoon. Ja sitten mä kysyin, että saanko mä mennä sit kaverin kanssa mökille dokaamaan. Niin kun mä ajattelin varastoon, että pitää jumalauta olla 28 päivää juomatta, niin kyllähän sitten me mentiin vajaaksi viikoksi mun friendin kanssa mökille. Hän ei ole alkoholisti, hän huolehti musta. Ja mulla oli se, että mulla joka kerta, kun mä avasin silmäni, niin mulla tuli niin kuin viinapullo huulille. No sitten tuli se sunnuntai-aamu 23.2016 ja mä en saanut enää niin kuin juotua. Mä en uskalla ajatella, millaisia mun promillet on ollut siinä, mutta... Fyysisesti et saanut juotua vai? En saanut, mulla ei vaan mennyt alas enää mikään niin kuin maistunut. Ja jonkunnäköinen saturaatiopiste, ja sitten mä olin tälle, Mikko on mun kaverin nimi, ja mä olin Mikolle, että lähdetään, niin kuin, että mä voin ajaa. Sitten katsoi mut et voi. Vittu soikaa. Sitten mä otin niin kuin automatkalle kuitenkin mukaan. Sitten mulla oli punkkuja, valkkaria, kaljaa, ja ei saatana, ei mikään uponnut. Tuli silleen, me päästään Helsinkiin, mä menen mun lähiöpubiin, niin kuin, ja ei sielläkään mikään ei uponnut. Oli niin kuin aivan, siis semmoinen käsittämätön fiilis. Mä olin, että okei, että mä en lonkeroa juo koskaan. Sitten mä vielä kävin ostaa sixpackin kaupasta kotimatkalta. Mä menen nyt nukkumaan, että musta on joku vika mun järjestelmässä. Että kyllä sitten kun mä herään, niin sitten mä varmaan niin kuin mulle taas maistuu. Ja mä muistan, mä tulin kotiin, mä avasin sen lonkerin, otin niin kuin hörpyn siitä yhdestä tölkistä. Sekään ei maistunut yhtään, mä laitan sen jääkaappiin, menin nukkumaan. Ja se on mun viimeinen ryyppy. Ollut silloin. Miten sä näet jälkikäteen? Oliko tässä jotain hengellistä heräämistä vai niin kuin? Ei ole ollut. Et kai siellä niin kuin tarpeeksi on laitettu tavallaan niitä, että joku sisäinen prosessi, ja sitten mä oon ollut kyllä tosi marinoitu myöskin, että kroppa ei vaan kestänyt enempää sitä. Mutta sitten vaan, niin kuin se oli sunnuntaina keskiviikkona, kun mä menin sinne hoitoon, niin mä haisin vielä viinalle. Ne oli, että hyvin vittu sä haiset, niin että aikamoinen niin kuin ollut matka. Perjantaina mä kuulin semmoisen päihdeinfon uudestaan, minkä mä olin kuullut aikaisemmin. Ja silloin mä niin kuin näin suoraan itse, että ei saatana, mä oon siellä myöhäisen vaiheen ihan lopussa. Että mä oon ihan hengenlähtö niin kuin
pailla, että niin se suuri se ero oli. Ja se oli semmoinen, se oli se päivä, kun mä raitistun. 2 päivää Minnesota hoitoa, info toistamiseen. Mut lähti häpeä, syyllisyys, kaikki mekanismit pois. Samalla niin kuin tuli niin kuin tsunamina, että eihän mun isä ollut täysmulkku, vaan se oli alkoholisti. Ja alkoholismi sai sen tekemään mulkvisti-asioita, niin kuin se on saanut muutkin tekemään. Ja sitten toki lähtee semmoinen iso prosessi siitä sitten toipumismatka, joka on hyvin pitkä omista niin kuin kaikista traumoista ja läheisriippuvuuksista. Mutta olin niin kuin, katselin sitä toimintaa siinä hoitolaitoksessa, missä mä kävin, että on aivan loistava hoitomuoto, mutta tätä ei ole kuitenkaan niin kuin järjestetty kunnolla ja oikein, että tähän pitäisi olla jonkunnäköistä systematiikkaa, tämä pitää saada salonkikelpoiseksi ja sitä niin kuin alle 2 vuotta myöhemmin, kun mä oon raitistunut, niin toi kantamo on jo ollut operatiivinen. Et kun mulla on kuitenkin liikkeenjohdon tausta, mä tunnen ihmiset, haalin rahoittajia ja muita, niin laitoin niin kuin polkasin käyntiin sen homman. Ja se oli yksi rehabin terapeutti, joka siis rehabbi oli se, missä mä kävin, niin päihdeterapeutti, joka sitten tuli sen kantamon toimitusjohtajaksi silloin ensimmäiseksi 2 vuodeksi. Hänen kanssaan ollaan sitä, niin kuin, kumpikaan ei ole niin kuin mitenkään aktiivisessa roolissa. Hän ei ole kantamassa millään tavalla enää mukana, tekee omia juttujaan. Mutta niin sai niin kuin Suomen tällä hetkellä suurin päihdehoitolaitosketju alkunsa. Ja kaikki lähtee siihen niin kuin, tavallaan sinne 70-lukuun, missä mä muistan, että mun isä yrittää tappaa mun äidin. Ja useasti mut just kysytään sitä, että no mitä sä haluaisit muuttaa sun elämässäsi, niin en mitään. Että mä en haluaisi, jokainen päivä mun elämässä on ollut arvokas, mä en omaisi tämmöistä osaamista ja ymmärrystä, mutta on paljon päiviä, mitä mä en haluaisi elää uudestaan. Ja sitten päästään niin kuin tähän niin kuin vikaan kuvaan. Mä luulen, että tämä on viimeinen kuva, niin kuin, missä mulla on noin 3 naskaria. Tämä on ensimmäinen kuva, joka on otettu, kun mä oon raitis. Tuossa on mun 3 kundia ja siellä on vähän, mitä mä sanoisin, niin kuin aika vapautuneet ilmeet jätkillä, erityisesti suurimmalla kundilla tuossa noin. Niin kuin, ja mä oon hirveän onnellinen tuossa. Ja 5 vuotta myöhemmin, kun mä olin raitistunut, niin mä kysyin mun esikoiselta, että miltä susta tuntui iskän juominen, niin hän vastasi, että häntä pelotti. Ja mä olin hyvin hämmentynyt siitä vastauksesta, koska mä en ole väkivaltainen, mä en ole niin kuin, fyysisesti väkivaltainen, päihderiippuvuus on aina henkistä väkivaltaa. Mä en ole niin kuin, mä en huuda, mä en nyrkkeile, mä en tee mitään, mä häivyn paikalta. Niin hän sitten niin kuin, mä kysyin, että mikä sut sai tuntea itsesi pelkäämään. Sanoin, että no se, että mä menetän mun isäni. Että sä kävit joka päivä siellä avannossa ja mä tiesin, että sä juot. Niin mä pelkäsin, että sä hukut. Ja sitten, että kun sä menit kauppaan ja sitten kun sä tulitkin vasta 4 aamulla kotiin, niin mua pelotti, että sä oot jäänyt auton alle, kun se puvi, missä sä kävit, niin se on suoraan niin kuin Helsingin vilkkaamman kadun varrella. Ja mä en voinut kuvitellakaan, että mun lapseni voisi kokea semmoista huolta, että hän menettäisi vanhempansa. Sama jätkä, jonka kanssa mä oon reissannut ympäri maailmaa ja mä oon sillä niin kuin kuu taivaalla. Ja meillä on tänä päivänä niin mahtava suhde hänen kanssaan. Hänellä on aina huoli mun kaikista terveysasioista. Hänestä tuli se huolehtia ihan samalla tavalla kuin minä isänä niin kuin olen itse ollut niin kuin huolehtia. Ja tästä tämä tarina niin kuin on ollut jopa sen verran niin kuin mielenkiintoinen, että tästä on tehty. Mä olen päähenkilönä mun poikani kanssa yhdessä dokumenttiohjelmasta löytyy Yle Areenasta. Voi varmaan sen niin kuin sanoa, että miehiä ja poikia, kun lähtee etsimään, niin siellä on niin kuin eri miesten tarinoita. Mä oon se kiintiö alkoholisti siellä. Siellä on muitakin tarinoita, miksi miesten elinaikaodote on lyhyempi kuin naisten. Ja siinä yhteydessä mä sitten tutustuin yhteen ohjaajaan, joka siis, kun me istuttiin itse asiassa aika samanlaisilla tuoleilla hänen toimistollaan, ja hän halusi haastatella mua. Hänellä oli aikaa tunti niin kuin tavallaan kartoittaa, että olisiko mä se oikea tyyppi siihen. 7,5 tuntia myöhemmin kello 2 yöllä kesällä
hän on vaan haaveillut, että pakko mennä niin kuin nukkumaan nyt, että ei kysymystäkään, että ootko sä oikea tyyppi, että vittu miten me saadaan toi valkokankaalle ja kaikkien noitten, että niin kuin mulla on hirveän värikäs tarina. Ja, Onhan se. Ja sitten sen kautta niin kuin on avautunut paljon muita mahdollisuuksia. Miten toi kantamo, onko se niin, että sinne ei ole yksikään lääkäri teille asiakasta ohjannut? On sinne lääkäreitä ohjannut. On Suomessa niin kuin ihan hyvin fiksujakin lääkäreitä. Ja viimeksi niin kuin pari viikkoa sitten niin yksi lääkäri konsultoi mua, niin sanoi, että hän ei pysty auttamaan niin kuin yhtä potilasta, että voisit sä auttaa. Mä oon saanut useampia itse asiassa tämmöisiä niin kuin, auttaisi. Mä oon ohjannut myöskin lääkäreitä päihdehoitoon. Ei nekään ammatiltaan millään tavalla suojassa, niin jotka konsultoi aina niin kuin välillä tilanteessa. Kyllä lääkärit niin kuin ohjaa tänä päivänä aivan liian vähän, mutta se on se koulutuskuoppa, mutta myöskin se rahakuoppa. Ja kyllä kunnat tuppa vähän haluaa tarjota omia palveluitaan, joille ei ole, niin kuin, ei ole niin kuin asetettu tavoitetta ja sitten se on vähän rahan siirtämistä taskusta taskuun, kun ei ole semmoista niin kuin tavoitetta, ei nähdä sitä investointina. Mutta Minustahoitohan on niin kuin Valviran valvomaa. Mä itse olen lobbannut voimakkaasti sen puolesta, että sillä asetetaan niin kuin tiukat niin kuin tavallaan sääntely, kaikki muu, kriteerit, koska kun se on valvomaa, niin silloin se on myöskin virkamiesten hyväksymä, ja kun ne virkavastuulla tehdään päätöksiä, niin sit se on niin kuin salonkikelpoinen. Mä haluaisin tehdä sen salonkikelpoiseksi, ja siinä jossain määrin olen onnistunut myöskin. Ja enenevissä määrin hoidetaan potilaita, mutta aivan liian vähän. Se on enemmänkin se raha-asia, kun ei nähdä sitä, että se on investointi. Ihminen voidaan niin kuin lähettää 20, paras tai kauhein juttu, missä mä kuulun, 23 kertaa haimatulehdus on ollut teholla. Jokainen kerta maksaa vähintään 35 tonnia. Kannattaisiko tehdä? Montako kappaletta oli? 23. Yleensä niin kuin 4 kohdalla jo henkilaaki vainaa. No niin tämä on näköinen epävirallinen Suomen ennätys. Mutta niin kannattaisiko kokeilla jotain muuta? No voisi olla. Mikä se reitti on, kun ilmeisesti, jos ei ole rahaa, niin kuin ei usein varmaan sillä alkoholistilla itsellänsä ole täällä Suomessa ja läheisellä ei ole rahaa, niin onko sillä mitään mahdollisuutta saada sitä läheistä sinne hoitoon? Ei ole helppoa. Mä joskus kirjoitin semmoisen blogin, että kuntaraja voi olla kuolemanraja, koska ja nykyään se on niin kuin sote-alue, että hirveän vaihtelevasti lähetetään, niin kuin Jyväskylästä esimerkiksi tällä hetkellä lähetetään ja sitten on niin kuin Tampere on täysin poikkiteloin, niin se on politiikkaa. Ja sitten toki niin kuin on kaikennäköisiä maksujärjestelyitä, että pystytään osamaksulla ja muilla niin kuin nämä hoitolaitokset. Myöskin Kantamo tarjoaa. Miten tämä lähettäminen, se toimii jollain maksusitoumuksella? Joo, siis miten se tapahtuu siis se, että täytyy olla asiakassuhde, niin kuin asiakassuhde päihdetyöntekijän ja sitten sitä lähdetään kartoittamaan. Pitää olla oma motivaatio myöskin niin kuin haluta ottaa apu vastaan, että se pitää pystyä ilmaisemaan ja sitten se on prosessi, joka kestää joissain paikoissa lyhyemmän aikaa ja jossain pidemmän aikaa. Ja sitten kun se maksusitoumus... Ja sitä omaa tahtoa harvemmin on. Omaa tahtoa harvemmin on, se on totta, mutta silloinkin kun se maksari tulee, niin se defaultti tai se, että kuinka monet, se niin sanottu no-show on aika korkea. Että se maksusitoumuskin tai se raha on usein Jepelle myöskin keino välttää hoitoon menoa. Niin kuin se oli mulla, mä sanoin, että ei meillä ole tuommoiseen varaan, jossa kohdin niin kuin mulle vaan ilmoitettiin, että se on jo hoidettu. Ja sitten toki niin kuin tiedän myöskin on semmoisissa niin kuin auttanut, että voi olla seurakuntia tämmöisiä pyytää niin kuin apua tämmöisiin säätiöihin, mutta ei se helppo tilanne ole. Joskus voi jopa, niin kuin tiedän, että on tehty, että on vaihdettu kirjat muualle.
niin tämä on niin kuin tämmöinen epidemia ja se on, niin kuin, tämä on ainoa sairaus, missä joutuu selittämään, kuinka sairas se on. Ja sitten arvioi joku muu, että kun sä oot itse ilmaissut sun niin kuin sairautesi niin kieltosairaudessa, niin siinä vaiheessa joku muu alkaa sanoa, että no ethän saa, koska sulla on työpaikka, sulla on koti ja jotain tämmöisiä. On erikoinen tilanne niin kuin tuon hoitoon pääsyn kannalta, koska kuten niistä luvuista puhuttiin, niin sen pitäisi olla niin kuin taloudellisessa mielessä aivan selvä asia, että sinne ohjataan niin kuin tyyliin hyvin herkällä. Joo, varsinkin nuoria ihmisiä. Kyllä näin. Hoitotulokset on pikkusen, muistaakseni pikkusen parempi itse maksavilla. Tai ainakin semmoisilla, että se pitää olla jonkunnäköinen opavastuuta. Ja ne, jotka menee itse maksavana, niin kyllä mä kannustan siellä ikään kuin, no en kannusta, mutta se on, kun ihminen saadaan sitten lopuksi päihdehoitoon, mä yleensä niin kuin, mä voin jeesata kertoa, mitkä ne vaihtoehdot on, mutta ensinnäkin niin kuin nämä läheiset ei yleensä ymmärrä, että siinä hoidetaan niitä läheisiä myöskin. Koska kun ne saa ihmisen Minnesota-hoitoon, niin se on semmoinen viimeinen päädepiste ennen kuolemaa. Jos sä et sieltä lähde toipumaan, niin that's it. Mutta silloin ne on tehnyt kaiken, minkä ne voi tehdä. Plus, että läheiset osallistuu ihan samalla tavalla siihen hoito-ohjelmaan. Läheisille tulee samalla lailla avohoito sen jälkeen. Eli se on holistinen sairaus. Kreikkalaiset, kun keksi sana alkoholismi, niin ne tajus, että tämä sairastuttaa muitakin. Tämä liittyy muihinkin, eikä pelkästään vain yksilöön itseensä. Se, että niin kuin mä itse niin kuin ajattelen, että tai mä käytän semmoisia esimerkkejä, kun mä puhuin niistä hoitotuloksista, että 75% on niin kuin vuoden kuluttua remissiossa sairaus, jos ne on sitoutunut siihen ensimmäisen kuukauden hoitoon, ja 98% on vähintään kuolleisuus niin kuin päihderiippuvuudessa tai siitä ylöspäin, niin aivosyöpä on vähemmän fataali kuin päihderiippuvuus. Niin jos jollekin läheiselle tulee aivosyöpä ja tiedetään, että on joku hoito, joka 75% todennäköisyydellä saa sen selviämään hengissä siitä, niin löytyykö se 7 tonnia? Niin löytyy. Täällä on paljon kyllä tekemistä sen asian kanssa myöskin, että niin kuin tätä ei nähdä semmoisena sairautena ja se on itse aiheutettua, mutta se myöskin, ettei ole ymmärrys sitä, että tätä pystyy hoitamaan. Ja kun tätä hoidetaan, niin tämä hoidetaan holistisesti. Kaikkien, kun ihminen saadaan, niin kuin päihderiippuvainen saadaan Minnesota-hoitoon, kriisiytyy kaikkien elämä. Myöskin erityisen voimakkaasti sen läheisen, joka on ollut aina se tärkeä keskeinen henkilö siitä hyysää ja höivää. Sieltä tuleekin yhtäkkiä takaisin yhteiskuntakelpoinen ihminen, joka kantaa vastuuta. Mun nykyisin tosin ex-vaimo, mutta kun mä silloin niin kuin sen ekan viikon jälkeen soitin, kun mä olin siellä päihdehoidossa, mä sain puhelinajan ja soitin hänelle, että kuinka upeata, että ajattelet, että mä saan elää päihteetöntä elämää. Et hienoa, ja hän on aivan tiltissä, että mistä vittu sä puhut, mies. Et viimeksi ollut niin kuin viikon siellä mökillä ja niin kuin kaikki on yhtä kaaosta. Ja mulla oli mun suurin huoli, kun hän vei mut sinne hoitoon, oli se, että miten hän pärjää meidän niin kuin 5 yhteisen lapsen kanssa. Mä olin se 6. lapsi, mutta se, että se kriisiytyy aina. Eikä ole myöskään tavatonta, että se kriisiytyy niin pahasti, että se on hirmuisen läheisriippuvainen henkilö, jonka mielestä ei olekaan sit kivaa, kun se toinen raitistuu. Ei saakaan uhriutua, ei saakaan oireilla, ei saakaan niitä lepyttelyjä. Ja se päihderiippuvainen, joka toipuu sieltä, katsoo, että what the fuck, kenen kanssa mä oon ollut tässä näin. Ja sitten sieltä tuleekin ero. Nämä mekanismit on hirveän kompleksisia. Joo, Samuli Edelman taisi sanoa kirjassansa, että hänellä meni 10 vuotta toipua itsellä, että se tunne-elämä palautuu.
Ja läheisillä voi myös mennä ilmeisesti yhtä kauan. Se on lopuelämän työstö. Se, kun ne läheisriippuvuuden toimintamallit tulee niin kuin sieltä varhaislapsuudesta, niin kyllä sinne taantuu myöskin, jos ei hoida itseänsä. Ihan samalla tavalla kuin alkoholismin osalta. Jos on hirveän tai traumaattisesta taustalta, niin on joutunut opettelemaan rakastaa itsensä, niin kyllä siinä palautuu tavallaan sinne, miten ei rakastavaksi, mutta niin kuin semmoisiksi, voi tulla semmoisiksi huomiohuoraksi ja näin, jos ei niin kuin työstä, että minä olen niin kuin oma elämäni arvokkain ihminen. Miten sun sitten, kun sä raitistuit siellä Minnesota-hoidossa, niin miten sun se elämä siitä sitten lähti rullaan? Oliko se heti alusta asti vaan, että nyt onkin kivaa ja ei tarvitse? No mulla ei ole kertaakaan tehnyt kyllä viinaa mieli. Mutta miten se sun tunne-elämä ja onko se, mitä kaikkea sä oot työstänyt sen jälkeen? Kun en mä tiennyt, mitä se tarkoittaa, että tuli jotain sellaisia kummallisia impulsseja ja nyt kun mä en pystynytkään yhtäkkiä niin kuin paeta niitä, niin mun piti harjoitella niin kuin niiden kohtaaminen ja se tapahtuu ryhmissä. Minnesota-hoidossa se on niin kuin järjestetty ja AA on suuri järjestö, NA. Minkälaisista impulseista sä puhut? Siis tulee jonkun näköinen tunne, mitä mä en edes tiedä mikä se on, mutta jota mä olisin painut. Ja jota mä sitten tiedän, että ne on ärsytyksiä, vitutuksia, iloisuuksia, mutta mä en pysty hallitsemaan. Niin kuin, eikä kukaan pysty hallitsemaan niin tunneimpulseja, mutta mä en tiennyt, miten kohdata niitä, mitä mun pitää olla niiden kanssa. Ja oli aika suurta draamaa. Tyypillisiä tämmöisiä, niin kuin se merkityksettömyyden tunne on niin voimakas, että esimerkiksi mistä pariskunnat muutenkin riitelee, siihen tarvitsee olla päihderiippuvuutta, mutta jos ei niin kuin seksiä saakkaan illalla, niin se on maailman romahdus. Ja että jos esimerkiksi meidän tapauksessa, niin siellä on 2 yrittäjää ja 5 lasta, niin on ihan okei, ettei aina jaksa. Niin mä jäin miettimään niitä asioita, niin kuin, että miksi mun maailmani romahtaa niin totaalisesti, jos ei toinen jaksa, jolla mä tajunnut myöhemmin sen, että sehän on mun se itse asiassa faijatrauma sieltä, rejektio lapsuudesta, jonka mä vedän tunteena samanlaiseksi ja se on se juuritunne. Mutta se on jo paljon, että ymmärtää, että se on siinä, kenen maailma romahtaa, että et sä lähtenyt siinä kohti ja sitten syyttämään niin kuin enää. Joo, häntä, on siinä ollut niitäkin elementtejä, että kun tarpeeksi paljon tulee eitä, niin sitten tulee jonkunnäköinen räjähdysimpulssi ja pitää huolen, että ei varmaankaan saanti ole niin kuin kohdillaan. Mutta enemmänkin ne niin kuin tavallaan, mulla on ollut, mä olen hirveän kiitollinen, että on kuitenkin kasvanut semmoisessa niin kuin syvällisessä ympäristössä, että mulla on elementtejä, työkaluja ja osata niin kuin näitä analysoida. Myöskin itsereflektio on hyvä. Ja jo pienenä pitäen mä olen lähtenyt niin kuin pakenemaan vuosia ennen kuin mä olen ensimmäistä huikkaa ottanut. Mä olen kirjoittanut runoja 7-vuotiaana. Ja mä olen tosi, niin kuin semmoinen, tosi tunteellinen ihminen. Ja tänäkin päivänä olen sitä. Ja miksikä se muuttuu, se ei se ikinä muutu. Nyt mä osaan sanoa niin tunteen, että jos mä oon niin kuin deittailu jonkun kanssa, niin mä oon sanonut, että mua jännittää, mua pelottaa, mua vähän ahdistaa. Mä sanon sen ääneen. Se on paljon, ei kukaan tule vihaseksi siitä, jos mä sanon, että mua jännittää. Korreloiko tunteellinen ihminen helpommin alkoholismiin sairastuvan kanssa? Kyllä mä sanoisin näin, että on niin voimakkaasti tunneperäinen sairaus ja tosi usein kuulen niin kuin käytettävän, niin kuin, että tätä narsismisanaa niin kuin, täysin väärin ja että kaikilla nyt on jonkunnäköinen narsu siellä. Ja mä usein, kun mä kuulen, että onko siellä päihderiippuvuus niin kuin sairaus, että joo on. Niin alkoholismi saa ihmisen käyttäytymään tosi narsistisesti, koska se päihde ohittaa niin kuin siellä hierarkiassa vähän kaikki asiat. Mutta narsismi itsessään voi antaa jopa suojaa tälle sairaudelle, koska ihminen, joka niin kuin tavallaan on perseet sammuu, mokaa jotain, niin narsisti häpeää niin voimakkaasti. Hän ei halua semmoiseen tilanteeseen.
ja josta syystä ne käsijarru tulee voimakkaasti, että minä en ainakaan dokaa, kun pitää hallita ja kontrolloida. Ja sitten toisekseen, niin kuin mä käännän, koska tämä on niin paljon tästä asiasta aina kysellään, niin kuin, jos on hyvin narsistinen persoona, joka on päihderiippuvainen, niin ei tule toipumaan. Koska narsismin vastakohta on nöyryys, ja jotta ihminen voi raitistua, täytyy hänen nöyrtyä tämän sairaudessa ja ymmärtää ja hyväksyä, että on sairas. Ja nämä on niitä sitten, jotka käy 3, 4, 5 kertaa tämmöisiä päihdehoitoja ja heillä saattaa olla hyvin läheisriippuvaisia kumppaneita, jotka sitten kirjoittelee kirjoja ja muita siitä uhriutumismatkastaan. Se hyväksyminen on varmaan, olisiko ollut Jari Sarasvuo, ketä sanoi tälle Kantamon videoilla olevalle Mikalle, kun se oli, että hyväksy kohtalosi, mikä ensin suututti häntä, mutta sitten hän tajusi sen ennen tai jälkeen raitistumisen, että mitä se tarkoitti, että täytyy hyväksyä se, että ei parane juoda. Joo. Niin, jotkut voi juoda ja hän ei voi juoda. No, nimenomaan, ja sitten se kääntyy silleen hyväksymisen jälkeen, että miksi mä edes haluaisin. Tänä päivänä mä ymmärrän oikein hyvin sen, että minkä takia, mitä mä oon painut. Ja mä oon niin täysin absurdi ajatus, että mä haluaisin paeta enää mitään. Musta elämä on ihanaa. Kun mä kerron mun systerille, että mä eroon, niin se oli pitkä hiljaisuus, että etkä se Kristalla dokaamaan. Häh? Että se on ihan vihoviimeinen asia, että mä haluaisin niin kuin tavallaan, nythän mä haluaisin olla elämää. Joo, se on, sä oot jo niin pitkällä. Sä et varmaan tule enää tässä elämässä juomaan. No en voi sanoa noin, mutta mä voin kertoa semmoisen asian, mulle tulee anestesiaa vaativa leikkaus ensi vuonna. Ja mä tiedän jo nyt, että ensinnäkin mulle niin kuin noi sedaatio ja anestesia vaadittavat lääkitykset tulee olemaan niin kuin moninkertaiset kuin tavalliselle ihmiselle, että mä paapatan kyllä siinä vaiheessa, kun moni ihminen jo on nukutuksessa, niin koska se mun toleranssi on niin hämmentävän korkea. Ja tarkoittaa siis, että mulla on paljon memmejä, se kestää kauemmin aikaa poistuu mun kehosta, niin mä just juttelin mun kaverille, oliko se eilen vai tänään, niin kuin siitä, että sitten kun mä tuun sieltä leikkauksesta, niin mä lähden suoraan sitten sinne Kantamoon niin kuin itse perustamaani hoitolaitokseen. Mä oon siellä sen verran aikaa, että sitten mä arvioin, että okei, varmaan niin kuin 90% todennäköisyys, että en mä mihinkään baariin lähtisi himastakaan. Mutta mä en uskalla olla kuitenkaan niin vahvoissa huumeissa kaikkien houkutuksen ympäröimänä. Ja että mä en tiedä, niin kun mulla ei ole sitä kontrollia, niin mun on hyvä olla turvallisessa ympäristössä. Koska silloin, kun mulla ei sitä kemiaa mulla ei ollut sitä kemiaa, niin ei mulla ole mitään ongelmaa tämän asian kanssa. Ihan samalla tavalla, kun mä hyväksyn sen diabeteksen, mä otan lääkkeen ja mä syön ja piikitän ja näin. Että se hyväksyminen on se, mutta sitten se tosiaan kääntyy semmoiseksi, että ei tarvitse, saa olla ilman. Ja tänä päivänä, siis mähän dokaan joka saatanan päivä. Siis nämä tämmöiset keskustelut on niinku todella huumaavia, niinku tavallaan ne antaa kiksejä. Jos täällä, ja todennäköisesti tällä haastattelulla niinku joku ihminen niinku saa kopin siitä, että se joko itse hiffaa oman tilanteensa tai siitä, että läheisenä, niin kuin miten se laittaa ne rajat sinne, niin tiedätkö, mä käytän pari tuntia omasta elämästäni siihen, että ihmisenkin pelastuu, niin se on aika niin kuin HC. Plus, että kyllä niin kuin, mä olen ollut siellä tulokärjessä ja mä olen saanut hirveän suuria rahallisia kompensaatioita elämäni aikana. Mä olen tyytyväinen, että mulla on hyvä eläke tulossa. Se mut ilostuttaa, koska pyramidihuijaus ja harmaa tukka ja sekin alkaa jo hämöttää siellä. Eläkejärjestelmä on pyramidihuijaus. ChatGPT sanoi, että 78%. Joo, niin sitä se on ihan, se on oma ja tämän pankkirin tunne se maailman helvetin hyvin. Mutta se, että niin kuin se on niin kuin kompensaationa aivan vailla vertaa, kun mulla on tapahtunut useamman kerran sille, että ihminen tulee kadulla pysäyttämään, sä pelastit meidän perheen.
Ja tosiaan, niin kuin mä tuossa alussa kerroin, niin mä olin tämmöisen elokuvan julkistamistilaisuudessa, ja mä olen siinä vastaava tuottaja, niin siellä tuli yksi tämmöinen hyvin viehättävä kaunotar tuli sinne niin juttele katsomaan sille ihailevasti, ja mä oon niin kuin tälleen. Sitten hän on ollut networkkaa, connectaa, ja me ollaan niin kuin WhatsAppailtu hänen kanssaan. Ei ole mitenkään niin kuin romanttinen juttu hänen parisuhteessa, mutta hän on seurannut mua monta vuotta, ja hänen kummatkin vanhemmat on alkoholisteja. Niin tätä on kaikkialla. Ne tulee niin kuin vastaan vasemmalla ja oikealla, että on kiva olla hyvän tekijä, se on hirveän mukavaa, mutta on siinä omat haasteensa mulla myöskin asettaa niitä rajoja itselleni sille, että ei tule uupumusta, että jokunen vuosi sitten niin mä puhuin keskimäärin 5 tuntia päivässä näitä vertaisauttamispuheluita niin kuin päivittäin, niin se on niin kuin omien duunien lisäksi ihan helvetin paljon. Tänne niin kuin studiolle ajomatkalla, niin 3 ihmistä taas auton. Mä täytän niin kuin jokaisen hetken jonkun auttamisella, ja siitä mun on pakko pyrkiä kyllä eroon. Että mä mieluummin haluaisin vaikuttaa tähän järjestelmään ja tavoitettavuuteen paljon niin kuin laajemmin kuin yksittäisen. Mutta avun tarvitsee, että ei ne kesken lopu. Ei lopu, ei. Ja se järjestelmän muuttaminen, niin se nyt tässä niin kuin ymmärrän hyvin, että se puhelin sulla varmaan pirisee kyllä, niin kuin, ja kiitos munkin puolesta, vaikka mulla ei oikein. Mä oon oppinut sulta paljon sun tämän Facebook-ryhmän Alkoholismin tavalliset kasvot kautta, ja seuraamalla sua, niin mä oon saanut paljon ymmärrystä tästä sairaudesta ja mitä mäkin tässä ympärilläni ja ehkä itsessänikin näen. Sanoit jo, vastasit, mun piti kysyä tuosta, että miten sä suhtaudut kolmiolääkkeisiin, mutta vastaus tuli jo aika selvästi, että oot aika varovainen. Joo, ei käy. Niin. Ja musta on niin kuin ihanaa, koska toki niin kuin lääkäreillä joutuu käymään, niin enenevissä määrin erityisesti kun mä sanoisin, että nuoret lääkärit, niin kun mä kerron, niin kun mä sain issiaksen tuossa noin puoli vuotta sitten, niin sitten mä niin kuin käyn dialogia Kantamon työntekijän kanssa ja mä kysyn, että sitten mä kirjoitan, että voiko mä ottaa tämän, niin kuin tässä on tämmöistä vaikuttavaa, että tämä ei käy, toi käy, niin no, se päättyi siihen, että me ollaan parasetamolilla ja Pilateksella mentiin eteenpäin, ja se on oikein toimiva, että niitä on semmoinen 190 kauppanimeä reilut, jotka ei käy, että esimerkiksi ihan vailla reseptiäkin olevat, että Resila Ryskän lääke on semmoinen, mitä mä en voi käyttää, siinä on kodeiinia. Ja kodeiini on semmoinen, joka niin kuin on tämmöiselle morfiiniriippuvaiselle todella kivaa kamaa. Ja vaikka ne on pieniä määriä, mutta en mä halua sitä. Ja aika tarkkaa on sitten niin kuin ruokienkin suhteen, että jos on niin kuin alkoholissa niin kuin marinoituu jotain, niin en mä sitä halua. En syö mitään liköörikarkkeja enkä mitään semmoista. Mulla alkaa olemaan päihdehäiriön osalta takki tyhjä. Tuleeko sulla mieleen jotain vielä, mitä ei olla käyty aika hyvin läpi tässä? No ei ehkä muuta kuin sanoisin, vaan kannustaisin noita ihmisiä, teitä ihmisiä, jotka tätä kuuntelette, niin avatkaa suunne, niin että jos on huoli, niin se huoli on aina oikea. Ja siellä on ihminen, joka lähes varmasti kuolee, jos ei jotain tehdä. Ja mikään ei muutu, ellei mikään muutu. Ottakaa se puheeksi sairauskäsityksestä. Olkaa yhteyksissä Minnesota-hoitolaitoksiin, kysykää mitä pitää tehdä. Ja vaikka mä nyt yritän vähentää niitä omia näitä juttuja, niin Messenger-viesti paukkuu mulla niin kuin Facebookin kautta voi laittaa viestiä ja mä vastaan sitten kun mä kerkeen ja sitten niin kuin puhutaan puhelimessa ja vastaanottotyölle mulla on ihan hirveän vähän aikaa tänään, että mä pystyisin elättämään itseni oikein hyvin pelkästään sillä, mutta mä haluan tehdä myöskin muita asioita. Niin. Ja jos se läheinen tai puoliso sanoo, että sä juot liikaa, niin
herätyskellojen pitäisi soida. Joo, kun joku muu siihen kommentoi, niin se on aina merkki siitä, että silloin ei ole kaikki. Jos mulle sanoo joku, niin kuin, että sä syöt liikaa purkkaa, niin kyllä mä mietin, että okei. Se niin kuin, tavallaan se on aina peili sulle. Jos sulle tulee voimakas tai reaktio ja voimakas halu puolustella sun juomista, niin silloin pitää hälytysmerkkien soida. Mainitsit jo tämän, missä olet osittain tuottajana mukana tämän elokuvan, mikä on hyvin jouluaiheinen ja tätä päivää, niin mehän voitaisiin siitä vaikka katsoa traileri. Tämä on erittäin hyvän näköistä kuvaa. Tuleeko tähän ääni nyt samalla kun me puhutaan? Meidän ääni kuuluu, sä saat puhua. Joo, siis tämä on Tonttu-elokuva, tämä on siis kansainvälinen produktio. Mä oon tosiaan tämmöinen executive director, mä olen itse sijoittanut merkittävästi rahaa tähän ja myöskin kerännyt kaikki yksityiset sijoittajat. Tämä on oikeudet myyty yli 35 maahan ja tämä on nyt Suomessa pyörii tällä hetkellä, sai ensi-iltansa marraskuun puolessa välissä. Tämä on englanniksi ja sitten se on dubattu suomeksi. Mä suosittelen käydä katsoa tämän englanniksi, jos on osa englantia. Se on tekstityssä suomeksi, se on parempi kuin mikään dubattu. Tässä on nykynuoriso osaa nykyään aika hyvin. Kyllä ne osaa. Tässä on tämä Lumi, tässä kuvassa oleva niin kuin henkilö, niin hän on ollut jo 9 blockbuster-elokuvassa, Napoleonissa esimerkiksi, ja häntä veikataan seuraavaksi Nicole Portmaniksi. Hän on aivan mielipuolisen lahjakas. Ja toinen tämä Marko tuossa, toi nuori tonttukundi, ovat siis brittejä, tämä on mahtava. Tämä ei ole ihan tavanomainen. Yli puolet aikuisista itkee. Tämä ei ole mikään pelkästään lasten elokuva todellakaan, vaan hyvin niin kuin aikuisille suunnattu. Ja siellä on sitä niin kuin tunnetta. Ja miksi mä oon tässä mukana? Siis tämän ohjaaja on Jonas Berg Hell, jonka päähenkilö mä oon siinä miehiä ja poikia dokumenttidokkarissa ja meidän ajatus oli niin kuin siinä tämän tiimin kanssa, että tästä tehdään. 2. käsikirjoitus on jo lähestulkoon valmis. Tätä on verrattu Harry Potteriin. Sen mäkin löysin ensimmäisenä. Että me tehdään tästä niin kuin Suomi-juttu. Suomessa on brändätty joulupukki ainoastaan matkailun suhteen, mutta me ei olla viety sitä maailmaan. Että jos mä esimerkiksi kysyn sulta, että tiedätkö kuka on piirtänyt maailman tunnetuimman joulupukin, eli Coca-Cola joulupukin, niin se ei sulle opetettu, että se on suomalainen, joka sen on piirtänyt. Okay. Se on ahvenanmaalainen kaveri. Niin ei me oikein osata myydä tässä maassa. Nyt tämä on tämmöinen yritelmä niin kuin yrittää myydä. Plus, että mä tykkään tehdä kaikkea, mistä tulee hyvä mieli. Ja jolla on joku vaikutus maailmaan. Totta kai niin kuin mielellään käykää myöskin katsomassa, että saisi murto-osa rahoistansa takaisin tuosta jutusta, mutta se leffa on kyllä hyvin laadukas. Kyllä, näytti hyvältä ja joulu on tulossa, niin ei muuta kuin sankoin joukoin katsomaan. Kiitos, Krister. Kiitos. Kiitoksia ja seuraava kerta. Seuraavaan kertaan.